Eduskunnan täysistunto alkaa. Toimitetaan nimenhuuto. Kuhmosta oleva agrologi Tuomas Kettunen, joka varamiehenä Oulun vaalipiiristä on tullut Antti Rantakankaan sijaan, on tänään 28. päivä marraskuuta 2019 esittänyt minulle edustajavaltakirjansa ja ryhtynyt hoitamaan edustajan tointaan. Pyydän edustaja Tuomas Kettusta ottamaan paikkansa istuntosalissa. Ainoaan käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen kolmas asia. Edustaja Jutta Urpilainen on eduskunnalle 27. päivä marraskuuta 2019 osoittamassaan kirjeessä pyytänyt vapautusta edustajan toimesta 1. päivä joulukuuta 2019 alkaen tultua nimitetyksi Euroopan komission jäseneksi. Puhemiesneuvosto puoltaa pyyntöä. Keskustelu asiasta. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy vapautuspyynnön. Edustaja Jutta Urpilaiselle myönnetään vapautus edustajan toimesta 1. päivä joulukuuta 2019 lukien. Päiväjärjestyksen neljäntenä asiana on suullinen kyselytunti. Pyydän paikalla olevia ministereitä siirtymään ministeriaitioon. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen paikalla olevalle ministerille, ilmoittautumaan painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. Edustaja Antikainen perussuomalaisten eduskuntaryhmästä, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, lämpimät osanotot omasta ja perussuomalaisten eduskuntaryhmän puolesta pitkäaikaisen kansanedustajan Maarit Feldt-Rannan omaisille ja läheisille. Nuorten mielenterveysongelmat ovat vakava yhteiskunnallinen ongelma. Mielenterveysongelmat ovat kasvaneet viime vuosina räjähdysmäisesti, mutta terveydenhuoltoon ei ole lisätty vastaavasti resursseja, vaan hoitoon pääsy on ruuhkautunut. Masennuksesta kärsii jopa 15% nuorista, ahdistuneisuudesta 10 ja 10–15% on toistuvia itsetuhoisia ajatuksia. Monet näistä ongelmista olisivat hoidettavissa, jos yhteiskunta ottaisi asian vakavasti. Turhan usein hoitoon ei kuitenkaan pääse, vaan nuoret jätetään heitteille. Kysyn, mihin toimiin hallitus ryhtyy varmistaakseen, että mielenterveysongelmista kärsiville nuorille on tarjolla heidän tarvitsemansa hoito silloin, kun he sitä tarvitsevat? Ja vastaus, ministeri Kiuru. Arvoisa puhemies, yhdyn myös näihin suruvalitteluihin, jotka jo välitettiin myös valtioneuvoston puolesta pitkäaikaisen kansanedustaja Maarit Feldt-Rannan omaisille. Mitä tulee tähän kysymykseen, niin se on erittäin koskettava ja ajankohtainen kysymys nimenomaan siksi, että lasten ja nuorten osalta heidän mahdollisuutensa saada mielenterveyteen apua ja tukea ei tässä yhteiskunnassa ole kaikilta osin kunnossa. Meidän on tunnustettava, niin kuin tässä edustaja Antikainen jo totesikin, että paikoitellen lasten ja nuorten palveluissa on aukkoja, joka johtaa siihen, että lapset ja nuoret eivät saa tarvitsemansa hoitoa. Joka tapauksessa kysymys on todella isosta ryhmästä, ja pidän jo sitä, että joka viides nuori kärsii mielenterveyshäiriöstä, se on silloin jo kansansairaus, johon yhteiskunnassa ei ole riittävällä tavalla vakavoiduttu. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksen, nousemaan seisomaan ja painamaan V-painiketta. Edustaja Antikainen. Arvoisa puhemies, turhan usein nuorten mielenterveysongelmia pyritään hoitamaan pelkästään lääkkeillä. Sen sijaan, että nuori ohjattaisiin psykoterapiaan tai vaikeissa tapauksissa jopa osastohoitoon, aivan liian usein hänelle annetaan vain resepti käteen ja lähetetään kotiin.
Hoitoon pitäisi päästä nopeammin sekä perusterveydenhuollossa että erikoissairaanhoidossa, mutta erityisesti perustasolle tulisi lisätä resursseja. Monelle nuorelle jo muutama keskustelukerta psykiatrisen sairaanhoitajan kanssa voisi auttaa, mutta terapiaa tarvitseville tulisi turvata riittävän tiheät käynnit, jotta parantuminen voisi alkaa. Kysyisin, mihin toimiin hallitus ryhtyy, jotta osana hoitotakuuta myös terapiatakuu toteutuisi? Ja ministeri Kiuru. Arvoisa puhemies, terapiatakuun tulee sisältää kaikki ihmisen kohtaamat vaivat, olipa ne sitten mielenterveydellisiä tai muita. Tätä kautta on tärkeää, että emme myöskään leimaa erilaisten hoitojen osalta ihmisiä. Hoitotakuu yhdessä jokaiseen vaivaan on minusta aivan oikea lähestymistapa. Me hallituksessa jouduimme myöskin hallitusohjelmaneuvotteluissa havahtumaan nyt tähän asiaan, että näin ei enää jatketa, että ikään kuin asiat vain luikuisivat täältä eduskunnan silmiä alta pois. Kyllä nämä asiat on laitettava kuntoon ja on selvää, että tehtävää riittää vielä seuraavillekin hallituspolville. Mutta ensimmäinen asia on tehdä mielenterveysstrategia, joka ollaan nyt saatu aikaiseksi. Sen jälkeen on tehtävä myöskin ratkaisut tästä hoitotakuusta, johon jo viittasittekin. Myöskin koko tämä takuuta edeltävä palveluvalikko on laitettava kuntoon ja sitä kautta olen nyt lähtenyt siitä, että tämä lasten ja nuorten hätä on kaikkein akuutein. Eli olemme varautuneet siihen, että erva-alueet, jotka Suomessa vastaavat erikoissairaanhoidosta, he ottaisivat omalla asiantuntemuksellaan nyt tämän tilanteen käsiin niin, että saataisiin jokaisella erva-alueella nopeasti vaikuttavuutta aikaa siinä, että aloitettaisiin näillä lyhytterapeoilla ja lyhytinterventioilla, johon edustaja jo viittasi. Edustaja Reijonen. Arvoisa puhemies, Työterveyslaitoksen mukaan mielenterveysongelmien kustannukset ovat jo noin 5,3% bruttokansantuotteesta. Se on todella paljon. Osuus on ollut nousussa ja se näyttää olevan EU-maissa aika lailla isoja summia, mitä meillä se vaikuttaa. Ja se vaikuttaa myös uraan, tulevaisuuden uraan, ja nuorille on hirveän tärkeää, että siihen puudutaan silloin nuorena jo. Mutta olisiko nyt aika miettiä, että mitä te teette, paljonko olette laittamassa rahaa tähän mielenterveysongelman hoitoon? Se nyt on aika laittaa se todella kuntoon. Ministeri Kiuru ja sitten ministeri Andersson. Ministeri Kiuru. Arvoisa puhemies, mielenterveysstrategian toimeenpanoon on varattu seuraaville vuosille tuo 60 miljoonaa euroa ja sitten vielä pysyviin kehyksiin 18, jotta saadaan myöskin pysyvästi näitä toimia aikaiseksi. Sen lisäksi lasten ja nuorten palveluiden kokonaisuuteen, joihin jo tässä edellä ollaan viitattu, on käytettävissä ensi vuonna 10 miljoonaa rahaa. Palveluiden kokonaisuuksiin on saatava vaikuttavuutta aikaan, erityisesti peruspalveluissa, ja olemme osoittamassa ensi vuonna hoitotakuun käytännön toteutukseen 70 miljoonaa euroa rahaa. Tämä täytyy tehdä systemaattisesti. Me tarvitaan ennaltaehkäiseviä toimia. Me tarvitsemme ehdottomasti perusterveydenhuollossa tarkempaa toimintalinjaa, mitä meillä nyt on ollut. Ja sen lisäksi erikoissairaanhoitoonkin on resursseja riitettävä. Ongelma on tosiasiassa kuitenkin se, että perusterveydenhuollossa on pahimpia puutteita, erityisesti lievien ja keskivaikeiden mielenterveysongelmien hoidossa. Ja jos me emme nopeasti puutu palveluketjujen puutteisiin, tämä ei tule toteutumaan, tämä hoitotakuu. Ministeri Andersson. Arvoisa puhemies, silloin kun me puhutaan lapsista ja nuorista ja lasten ja nuorten hyvinvoinnista, niin pitää tietenkin muistaa, että lapset ja nuoret viettävät ison osan ajastaan kouluissa. Ja siksi matalan kynnysten palveluiden osalta on äärimmäisen tärkeää, että myöskin meidän oppilas- ja opiskelijahuollon palvelut toimii niin, että sitä apua on mahdollista saada myöskin siinä omassa tutussa kouluympäristössä. Tällä hetkellä ongelmana Suomessa on se, että meillä on aika isot alueelliset erot, mitä tulee oppilas- ja opiskelijahuollon palveluiden saatavuuteen. Yhdellä ammattilaisella voi olla 1–12 eri toimipistettä vastuullaan 700–2000 oppilasta. Ja tästä syystä hallitus on varannut lisärahoitusta 29 miljoonaa tämän hallituskauden aikana, jolla on tarkoitus vahvistaa oppilas- ja opiskelijahuollon palveluita niin perusasteella kuin toisella asteella, ja sitä kautta myöskin huolehtii siitä, että nämä palvelut olisivat nykyistä tasa-arvoisemmin
saatavilla eri puolilla Suomea. Edustaja Laiho. Arvoisa puhemies! Suomessa rikotaan päivittäin YK:n lasten oikeuksien sopimusta. Lapset ja nuoret eivät pääse hoitoon riittävän nopeasti. Hoitoketju on rikkonainen ja lapsen eteen on vanhempien taisteltava, mikäli heillä on voimavaroja ja osaamista palveluviidakossa. Niin ei pidä tietenkään olla. Mielenterveyspalveluihin on päästävä nopeammin ja matalalla kynnyksellä. Hallituksen tuleva hoitotakuu ei tarkoita samaa kuin hoitoon pääsy. Terapiatakuun avulla vahvistettaisiin perustason mielenterveyspalveluita ja saataisiin ne matalalla kynnyksellä. Myös vaikuttavia lyhytterapioita tarvitaan perustasolle, kuten palveluvalikoima neuvosto, joka on sosiaali- ja terveysministeriön alainen jaosto, on näin todennut. Ministeri Kiuru, kysynkin, onko hallitus valmis rahoittamaan terapiatakuun vaatimaan 36 miljoonaa euroa? Ministeri Kiuru. Arvoisa puhemies, asiahan on käsittelyssä siellä sosiaali- ja terveysvaliokunnassa ja hyvässä keskusteluyhteydessä tästä asiasta myös eduskunnassa keskusteltiin. Oletan, että hallituspuolueet, mutta myös oppositio haluaa rakentaa laajan yhteisen rintaman siihen, että sekä resurssien osalta että tämän takuun osalta tullaan turvaamaan mielenterveyspalvelut ja niihin pääsy yhteiskunnassa. Asia on siis eduskunnassa käsittelyssä ja niin kuin totesin, niin nämä äskeiset resurssit, joita kuvasin, ovat varmasti hyvin lähellä jo niitä ehdotuksia, joita tuon terapiatakuun osalta on tehty. Se eduskunnassa selvitetään seikkaperäisesti, onko siellä vielä puutteita suhteessa tähän esitettyyn kansalaisaloitteessa vaadittuun terapiatakuuseen vai miten on. Tässä vaiheessa en uskalla ottaa asiaa kantaa, kun tämä keskustelu ei täällä ole vielä alkanut. Mutta selvää on, että lasten näkökulmasta lapsen oikeuksien komitea on huomauttanut Suomea jo paljon aikaa sitten siitä, että lapset ja nuoret eivät pääse mielenterveyshoitoon, ja silti näitä asioita ei ole vielä saatu kuntoon. Edustaja Sarkomaa. Puhemies, osoitan kokoomuksen eduskuntaryhmän puolesta osanoton pitkäaikaisen työtoverimme Maarit Feldt-Rannan omaisten suruun. Puhemies, mielenterveysongelmat ovat suurin syrjäytymisen syy. Varsin moni lapsi ja nuori joutuu odottamaan jonossa eikä saa palveluita. Sen takia kansalaisaloite mielenterveyden terapiatakuusta tehtiin. Sitä kannatti kaikki puolueet ennen vaaleja, perussuomalaisia lukuun ottamatta. Kun aloite saapui eduskuntaan, kaikki sitä kannattivat. Nyt olisi mahdollisuus pistää kerralla kuntoon lasten ja nuorten palvelut, kaikenikäisten mielenterveyspalvelut. Onko mahdollista, että hallitus tukisi tätä aloitetta ja muuttaisi vielä ensi vuoden talousarviota, jotta ne 35 miljoonaa saataisiin sinne? Kokoomus on vaihtoehtobudjetissaan osoittanut, että ne rahat on mahdollista löytää. On täysin väärin se, että kun mieli särkyy, niin moni jää ilman palveluita. Kysynkin nyt ministeri Kiurulta, mikä hallituksen kanta on? Tuetteko te mielenterveyden terapiatakuuta, aika, joka ikävä kyllä puuttuu Antti Rinteen hallitusohjelmasta? Ministeri Kiuru. Arvoisa puhemies, minusta ei kannata laatia minkäänlaista vastakkainasettelua näin tärkeässä ja koskettavassa teemassa. Niin kuin äsken juuri yritin sanoa, niin me olemme varautuneet siihen, että hoitotakuuta edistetään niin, että se ei leimaa ketään. Vaiva kuin vaiva, ne pitää saada jatkossa kuntoon. Niin kuin tässä edellä totesin, me olemme varautuneet aika merkittäviin panostuksiin siihen, että nimenomaan tämä mielen palveluiden kuntoon laittaminen voisi tapahtua terapiatakuun tapaan. Itse olen hyvin vahvasti liputtanut tämän terapiatakuun puolesta, ja se näkyy myöskin näissä hallituksen sisäisissä järjestelyissä siinä, että rahoitusta on tarkoitus nimenomaan käyttää tämän mielenterveyskokonaisuuden kuntoon laittamiseen, juuri niin kuin terapiatakuussa linjataan. Koska asia saapui juuri eduskuntaan, niin eduskunnassa käydään hyvin tarkkaan läpi se, mitä siinä kansalaisaloitteessa esitetään. Esimerkiksi resurssien osalta mukana on myös koulutusta käsittääkseni. Tältä osin katsotaan sitä, että nämä resurssit olisivat mahdollisimman yhtenäiset. Edustaja Vehviläinen. Arvoisa puhemies, myös keskustan eduskuntaryhmän puolesta haluan osoittaa syvän osanottomme kansanedustajatoverimme Maarit Feldt-Rannan poisnukkumisen johdosta.
Samalla tässä haluan tuoda esille sen, että hallitusohjelmassa kyllä hyvin, kuten tässä ministeri Kiuru toi esille, on lukuisia kannanottoja lasten ja nuorten ja laajemmin koko väestön mielenterveyspalveluiden parantamiseksi, että siitä kiitos kaiken kaikkiaan, mutta työ on vasta alussa. Myös tässäkin kohtaa vaatii resursseja, kuten on käyty keskustelua. Ja viime viikolla meillä oli tämä terapiatakuu täällä käsittelyssä ja sai hyvin niin kuin laajan hyväksynnän nämä tavoitteet. Itse ajattelen niin, että olisi järkevää yhdistää nämä yhteen, tämä terapiatakuu ja laajemmin tämä hoitotakuu. Mutta terapiatakuu keskustelussa tuli hyvin esille, että meillä on todella paljon eriarvoisuutta tässä asiassa alueellisesti. Ja haluaisin kysyä näistä psykoterapeuttipalveluista, että onko meillä riittävällä tavalla psykoterapeutteja ja tarvittaisiinko niitä kouluttaa lisää, jotta me saisimme tämän yhdenvertaisuuden toteutettua? Ministeri Kiuru. Arvoisa puhemies, nyt kun opetusministeri, joka vastaa korkeakoulutuksesta, ei ole paikalla, niin uskallan tässä kuitenkin todeta, että kyllä meillä on pulaa myöskin ammattilaisista tällä sektorilla, ja siltä osin niin on tunnustettava se, että parempaan pitäisi pystyä. Myöskin tässä moniammatillisessa kokonaisuudessa tarvitaan muitakin ammattiryhmiä, ja sosiaali- ja terveydenhuollossa, niin kuin ollaan huomattu, niin on valtava pula, ja erityisesti tulevaisuudessa on vielä isompi pula ammattilaisista, ja tätäkin keskustelua varmasti tulevaisuudessa leimaa se, että osaajia tarvitaan. On myöskin muistettava, että osaajia on erityisesti erityistasolla, eli erikoissairaanhoidossa on monenlaisia ammattilaisia, mutta heidän pitäisi pystyä keskittymään juuri siihen vaikeimpien tai näiden haastavimpien mielenterveyshäiriöiden hoitamiseen, olipa kysymys sitten lapsi, nuori tai aikuinen. Tätä kautta varmasti haaste tulee myös siitä, että millä tavalla sitä osaamista voidaan käyttää perustasolla hyväksi. Edustaja Filatov. On äärimmäisen tärkeää, että silloin kun mieli järkkyy, pääsee nopeasti ja ajallansa asianmukaiseen hoitoon. Ja siksi on hyvä, että hoitotakuun yhteydessä mietitään terapiatakuuta. Mutta vielä tärkeämpää on puuttua niihin syihin, jotka aiheuttavat nuorten mielenterveysongelmia. Jos ajatellaan, että 75% mielenterveyden häiriöistä syntyy alle 25-vuotiaiden elämässä, niin silloin koulu on äärimmäisen tärkeässä roolissa. Ja ministeri Andersson hyvin sanoi, että koulussa mietitään niitä toimia, joilla terveydenhuolto voi paremmin palvella. Mutta pitäisi miettiä myös niitä syitä. Eilen eduskunnan mielenterveysneuvottelukunta kokoontui, ja siellä näimme hälyttävän luvun, joka kertoi, että itse asiassa nuorten mielenterveysongelmat on lähtenyt kasvuun aika voimakkaasti juuri niiden vuosien aikana, jolloin on tehty koulutusreformeja. Olipa kyse sitten pääsykoejärjestelmän uudistamisesta tai ammattikoulureformista. Ja nämä olisivat kaksi sellaista asiaa, jota toivoisin, että ministeri arvioisi yhdessä sosiaali- ja terveysministerien kanssa nimenomaan tältä mielenterveyden ennaltaehkäisyn näkökulmasta. Ja kysynkin, että olisiko mahdollista tehdä pikaisesti arvio näistä molemmista näkökulmista. Ministeri Andersson. Arvoisa puhemies, tässä edustaja Filatov kiinnittää huomiota äärimmäisen tärkeiseen seikkaan, ja olen itse havainnut niiden kuukausien aikana, kun nyt olen ehtinyt toimia opetusministerinä, että miten tärkeää tämä lasten ja nuorten hyvinvointi on koko meidän koulutus- ja sivistyspolitiikalle. Koska ellei meidän lapset ja nuoret voi hyvin, niin meillä ei ole mahdollisuuksia onnistua myöskään niissä tavoitteissa, mitä me ollaan asetettu koulutustason nostamisen tai oppimiserojen kaventamisen näkökulmasta. Tänään on julkaistu historian ensimmäinen lukiolaisbarometri. Siinä kävi hyvin ilmi, että vaikka lukiolaiset kokevat opiskelun mielekkääksi, niin kokevat samanaikaisesti myöskin paljon stressiä ja paljon paineita. Ja meillä on samantyyppisiä tuloksia myöskin ammatilliselta puolelta, jossa huoli on liittynyt ennen kaikkea siihen, että kun lähiopetusta on vähennetty ja on siirrytty tämmöisiin yksilöllisiin opinpolkuihin, niin miten me samanaikaisesti voidaan turvata oppijoille riittävä tuki ja riittävä ohjaus siihen omaan oppimiseen. Ja hallitus on näihin puuttumassa. Yksi tavoite meidän koulutus- ja sivistyspolitiikalle on lasten ja nuorten hyvinvoinnin parantaminen. Aika. Ja myös ammatilliselle puolelle tulee nyt lisäpanostuksia. Edustaja Kyllönen. Arvoisa rouva puhemies, Vasemmistoliiton eduskuntaryhmän puolesta esitän myös osanottomme pidetyn kollegan Maarit Feldt-Rannan poismenon johdosta hänen omaisilleen ja läheisilleen. Tähän kysymykseen haluaisin herättää meitä miettimään myös sitä, että
onko pelkästään aina lisärahan laittaminen se ainoa ratkaisu. Kun miettii tänä päivänä suomalaista järjestelmää, meillä on myös erittäin hyviä käytäntöjä ympäri Suomen. Esimerkkinä mielenterveyspalveluista voi nostaa esille vaikka Tornion seudun, jossa ihmistä hoidetaan kokonaisena ja hänet otetaan matalan kynnyksen toiminnalla vastaan aina, kun apua tarvitsee. Ja mitä me voidaan yhdessä tehdä, niin minun mielestä meidän pitäisi pystyä monistamaan näitä hyviä käytäntöjä. Ja mä kysynkin hallitukselta, ministereiltä, mitä me voitaisiin yhdessä tehdä, ettemme me aina olisi keksimässä pyörää uudestaan, vaan me monistettaisiin niitä hyviä käytäntöjä. Ei se mielenterveys ole sen kummallisempi Torniossa kuin Helsingissäkään. Ihmisen mieli se on. Ministeri Kiuru. Puhemies, erittäin oivallinen kysymys esimerkiksi nuorten kokemasta tästä psyykkisestä kuormituksesta, joka näkyy sitten uniongelmina, ahdistus- ja masentuneisuusoireina, on saatu näiden asioiden hoidosta hyviä tuloksia jo monissa kaupungeissa. Esimerkiksi tiedämme hyvät kokemukset sekä Turussa että Espoossa, jossa on isosti näitä uusia työvälineitä otettu käyttöön siellä matalan kynnyksen toimintaympäristössä eli koulussa. Ja juuri tätä yritämme nyt, että näitä hyviä käytänteitä saisimme ympäri Suomea. Meillä on erittäin hyviä pieniä kuntia, jotka ovat asian laittaneet kuntoon. Meillä on myöskin isoja kuntia, joissa palvelulinja ei ole lainkaan kunnossa. Eli suuruus ei aina edes sääntele sitä, onko asiat kunnossa vai ei. On myöskin muistettava, että liian moni valuu erikoissairaanhoidon piiriin. Meillä on 90-luvulta lähtien niin moninkertaistunut erikoissairaanhoidon kopinotto mielenterveysongelmista. Siellä pitäisi olla asiakkuutta lähempänä 5% tänä päivänä, 8-10% sairaanhoitopiireissä olevista aika potilaista on erikoissairaanhoidossa hoidossa. Edustaja Räsänen. Arvoisa rouva puhemies, edustaja Filatov nosti esiin tärkeän kysymyksen, että millä tavalla lapsia koskevissa esimerkiksi koulutuksen ja kasvatuksen uudistuksissa huomioidaan ne kaikkein heikoimmassa asemassa olevat yksilöt. Ja nyt kun kouluissa ihan perusopetuksesta lähtien siirrytään yhä enemmän tällaisiin seinättömiin opetustiloihin ja tilanteisiin, jossa ei ole sitä omaa turvallista luokkaa ja omia turvallisia seiniä, niin on raportoitu, että erityisesti niin kuin häiriöherkät lapset saattavat ikään kuin jäädä syrjään ja voida huonosti näissä tilanteissa. Oletteko kiinnittäneet siellä huomiota tähän, jotta emme näillä uudistuksilla aiheuttaisi ikään kuin lisää ongelmia heikoimmassa asemassa oleville lapsille? Ministeri Andersson. Arvoisa puhemies, taas kerran erinomaisen hyvä ja tärkeä kysymys. Tämä itseohjautuvuus, josta on paljon keskusteltu nyt koulumaailmaan liittyen, niin se ei tarkoita sitä, eikä se voi tarkoittaa sitä, että me oletetaan, että lapsilla on valmiiksi kykyä itseohjautuvuuteen. Eli kaikkia taitoja, mitä koulussa pitää oppia, niin siihen oppijalla on oikeus saada tuki ja ohjausta siltä opettajalta. Ja tämä tärkeä lähtökohta me emme saa unohtua koulutuspoliittisessa keskustelussa. Hallitus on kiinnittämästä erityistä huomiota oppimisen tuen järjestelmään. Me tullaan hallitusohjelman mukaisesti tekemään selvitys siitä, miten meidän oppimisen tuki tällä hetkellä toimii, miten inkluusio toimii suhteessa kuntien käytettävissä oleviin resursseihin, ja ollaan myöskin luvattu, että tarvittaessa ollaan valmiita lainsäädännöllisiin muutoksiin, jos ilmenee, että meillä on selkeitä epäkohtia meidän järjestelmässä, mitä pitäisi korjata. Oppimisen tuki on myöskin yksi pääteema tämän hallituksen varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen laadun ja tasa-arvon kehittämishankkeissa, eli siihen suunnataan myöskin rahoitusta niin varhaiskasvatuksen kuin perusopetuksen puolella. Edustaja Elomaa. Arvoisa puhemies, mielenterveysongelmat ovat suuri inhimillinen ja yhteiskunnallinen haaste. Arvioiden mukaan Suomessa peräti joka neljäs lapsi elää perheessä, jossa vanhemmilla on hoitoa vaativa mielenterveys- tai päihdeongelma. Asia koskettaa siis varsin suurta ihmisjoukkoa. Lasten ja nuorten mielenterveysongelmien taustalla ovat usein kotiolot tosiaan, ja vanhempien oireilu koskettaa
todella koko perhettä. Monet lapset ja nuoret kantavat henkisen taakan lisäksi usein vastuuta arjen toiminnoista ja hoitavat kotitöitä samanaikaisesti, kun ikätoverit käyvät harrastuksissa. Nämä lapset ja nuoret jäävät usein yksin, sillä häpeä muodostaa korkean kynnyksen hakea apua. Jakamaton taakka on henkisesti raskas ja kantaa ja saattaa musertaa jälleen alleen. Myös koulukiusaaminen liittyy usein tähän ongelmaan. Kysynkin, mitä konkreettisia toimenpiteitä hallitus aikoo tehdä, jotta mielenterveys- ja päihdeongelmista kärsivien perheiden lapsiomaisille saataisiin nykyistä tehokkaammin järjestettyä mielenterveyspalveluja ja avun hakemisen kynnystä madallettua tuntuvasti. Koulukiusaaminen on nostettu myös perussuomalaisten taholta monesti esille ja ongelmat siinä. Onko ratkaisuja? Ministeri Kiuru. Niin, puhemies. Ensinnäkin on todettava, että on tehty nyt tämä mielenterveysstrategia, eli systemaattisesti katsottu, että mitä täällä pitäisi tehdä. Sen jälkeen me joudumme uudistamaan mielenterveys- ja päihdelainsäädännön, jotta tähän tulee rotua. Myöskin palveluiden valikko on laitettava kuntoon. Niin kuin totesin aikaisemmin, niin hoito on painottunut erikoissairaanhoitoon. Ihmisillä on iso viive saada hoitoa näihin varsin yksinkertaisiinkin vaivoihin, jotka voivat olla vielä lieviä luonteeltaan. Mutta kun hoito viivästyy ja hoitoa joutuu odottamaan liian pitkään, niin silloin hoitoon pääsy vaikeutuu entisestään, vaivat pahenevat ja loppuviimeksi myöskin hoitokertojen väli, kun sinne lopulta päästään, saattaa jäädä liian pitkäksi. Ja sen takia meidän pitäisi pystyä suuntaamaan nykyaikaiseen mielenterveyshoitoon nämä meidän nykyiset resurssit. Täällä on varsin vuosi 10-15 vuotta sitten tehtyjä päätöksiä siitä, millä tavalla näitä mielenterveysasioita yhteiskunnassa hoidetaan. Ja nyt nämä asiat on saatava kuntoon. Edustaja Jokinen. Puhemies, nuorten mielenterveysongelmat ovat polttava ongelma ja siinä on vaakalaudalla nuorten elämän suunta ja tulevaisuus. Ja apua niihin ongelmiin pitää saada nopeasti sillä oikealla hetkellä. Edustaja Filatov toi täällä esille viisaasti sen, että pitää puuttua niihin juurisyihin ja miettiä, mistä mielenterveysongelmat johtuvat, jotta osataan sitten oikein reagoida niihin. Jatkuva pitkittynyt päihteiden käyttö on monesti mukana siellä mielenterveysongelmien taustalla ja siihen meidän täytyy puuttua vahvasti. Ja terapiatakuun tuominen olisi aivan välttämätön ratkaisemaan tämänkin ongelman. On aika huolestuttavaa, että sekä koulutuksesta että turvallisuudesta vastaava ministeri molemmat ovat esittäneet, että huumausaineiden käytös rangaistavuudesta voitaisiin luopua. Ja kun tiedetään, että mielenterveysongelmien taustalla on monesti pitkittynyt päihteiden käyttö, niin tämä on huolestuttava kuulla. Ja haluankin kysyä nyt sitä, että oletteko arvioineet, miten paljon enemmän resursseja vaadittaisiin, mikäli huumausaineiden rangaistavuudesta luovuttaisiin ja nämä mielenterveysongelmat tämän myötä myös lisääntyisivät. Ministeri Kiuru. Arvoisa puhemies, on sanottava, että ei olla, koska hallitusohjelmaa ei sisälly näitä mahdollisia ehdotuksia, joista olitte kiinnostunut kuulemaan. Siltä osin itselläni on täydellinen nollatoleranssi tässä suhteessa. On pakko sanoa, hyvät edustajat, että lasten ja nuorten osalta päihdeongelmat ovat sellaisia, että niihin pitäisi lopulta vakavoitua puuttumaan. Täällä ei enää suomalaisessa yhteiskunnassa lapset ja nuoret käytä pelkästään alkoholia, vaan on kysymys hyvin monimutkaisesta, myöskin monenlaisista huumeista, joita lapset ja nuoret ovat ajautuneet käyttämään. Ei meillä ole kuitenkaan tässä yhteiskunnassa lapsille ja nuorille suunnattuja päihdepalveluita. Ja tämä on se ongelma, joka me nähdään lastensuojelun jäänvuoren huippuna, että nämä lapset ja nuoret, jotka ovat monissa meidän laitoksissamme tässä yhteiskunnassa, eivät saa tosiasiallisesti hoitoa näihin juurisyihin, ja sitä kautta tämäkin on laitettava kuntoon. Ministeri Henriksson. Puhemies, tämä on äärimmäisen tärkeä kysymys, ja valitettavasti me nähdään se joka päivä, että huumausaineita käytetään yhä enemmän tässä meidän hyvässä maassa, ja tälle pitää tehdä paljon. Olen äskettäin ollut myös tilaisuudessa, jossa tuli hyvin esille se, miten paljon vanhemmatkin kaipaavat tukea, jos on lapsi, joka käyttää huumeita. Tähänkin pitää keskittyä. Hallitusohjelmassa ei ole minkäänlaisia kirjauksia siitä, että
huumausaineiden, ei kannabiksen eikä minkään muun huumausaineen rangaistavuudesta luovuttaisiin, joten tämä selvitys, mitä edustaja Jokinen peräänkuulutti, niin sellaista ei tehdä, koska se asia ei ole ajankohtainen. Mutta muuten on äärimmäisen tärkeää, että tästä asiasta keskustellaan ja mietitään, miten paremmin pystymme auttamaan niitä, jotka ovat joutuneet siihen riippuvuuteen, ja miten he pääsevät hoitoon ja miten myös heidän perheitä autetaan. Edustaja Kari Emma. Arvoisa puhemies, haluaisin myös vihreän eduskuntaryhmän puolesta lausua surunvalitteluni pitkäaikaisen kollegamme Feldt-Rannan perheelle ja läheisille sekä koko sosiaalidemokraattiselle eduskuntaryhmälle, joka on menettänyt pitkäaikaisen työtoverinsa. Samalla haluaisin kiittää edustaja Antikaista tämän tärkeän kysymyksen esille nostamisesta. Me tiedämme, että meidän lapsemme voivat yhä pienempinä, yhä huonommin. Silloin on oleellista se, että me ei keskustella pelkästään siitä, että mitä me voidaan tehdä korkeakouluissa, mitä me voidaan tehdä kouluissa, vaan myös siitä, mitä me voidaan tehdä jo päiväkoti-ikäisten lasten auttamiseksi. Me tiedämme, että meidän on paljon helpompi kasvattaa ehjiä lapsia kuin korjata rikkinäisiä aikuisia. Tämän takia kysyisinkin ministeriltä, joka jo viittasi tähän varhaiskasvatuksessa tehtävään työhön, että miten me voimme auttaa lapsia jo päiväkodissa, jotka tukea tarvitsevat. Ministeri Andersson. Arvoisa puhemies, aivan kuten edustaja toteaa, niin varhaiset vuodet ovat keskeisen tärkeitä sekä lasten hyvinvoinnin ja kasvun näkökulmasta, mutta myöskin oppimisen ja oppimistulosten näkökulmasta. Tämä hallitus on panostamassa varhaiskasvatukseen monin tavoin. Palautamme kaikkien lasten tasa-arvoinen oikeus kokopäiväiseen varhaiskasvatukseen. Pienennämme ryhmäkokoja yli 3-vuotiaiden osalta. Ja sen lisäksi ensi vuonna käynnistyy tämä laaja myöskin varhaiskasvatuksen laadun ja tasa-arvon kehittämisohjelma. Ja kuten todettua, niin yhtenä pääpainopistealueena myöskin varhaiskasvatuksen osalta on tämä oppimisen tuki. Eli että me voidaan huolehtia siitä, että jo pienet lapset saavat sen tuen, mitä he tarvitsevat ja mitä he ansaitsevat omaan oppimiseen. Ja käytännössä, mitä tämä hallitus tulee tekemään, on se, että me luodaan oppimisen tuen malli varhaiskasvatukseen. Eli edellisellä kerralla, kun varhaiskasvatuslakia uudistettiin, niin tämä osa jäi tekemättä, ja nyt hallitus huolehtii siitä, että se tulee tehtyä. Edustaja Adlercreutz. Ärade talman och svenska riksdagsgruppens vägnar vill jag också framföra vår deltagare sorgen till vår vän och kollega Marit Feldt-Rantas anhöriga, familj, vänner och kollegor. Arvoisa puhemies, kun puhutaan nuorten hyvinvoinnista, sillä on myöskin merkitystä, että onko nuorella mielekästä tekemistä, kokeeko hän, että hänellä on ystäviä, kärsikö hän yksinäisyydestä. Ja kun katsotaan kouluterveyskyselyn tuloksia, niin siinä huomataan, että erityisesti nuorten tyttöjen kohdalla yläkoulussa yksinäisyys nousee huomattavasti. Kysyisin hallitukselta, meillä on hallitusohjelmassa hyvä kirjaus siitä, että Islannin mallia sovellettaisiin Suomeen. Ja siihen liittyy oleellisesti se, että tarjotaan jokaiselle lapselle harrastus, pyritään yhdistämään se koulupäivä, niin se olisi myöskin mahdollisuus jokaiselle lapselle. Miten tämä asia etenee? Bästa regering, i vilket skede är arbetet med att införa den isländska modellen? Det är att man skulle garantera en hobby i samband med skolan åt varje ung människa. Ministeri Andersson. Arvoisa puhemies, kollegani Hanna Kosonen on päävastuullinen tästä hankkeesta ja hän ei valitettavasti tänään ole paikalla, mutta työ on etenemässä, sitä tullaan tekemään ja valmistelemaan ja pilotoimaan koko ensi vuoden aikana, jotta meillä on tämä Suomen malli valmiiksi käyttöön otettavaksi vuonna 2021. Ja tavoitteena on, aivan kuten edustaja totesi, että pystytään luomaan mahdollisuuksia lapsille ja nuorille harrastamaan kohtuullisen hintaan ja maksutta koulupäivän yhteydessä, jotta entistä useampi nuori myöskin löytäisi oman harrastuksen. Ja tässä tullaan tekemään yhteistyötä niin seurojen ja järjestöjen kanssa, kuin sitten huomioimaan ne vakiintuneet käytännöt, mitä meillä jo on, esimerkiksi aamu- ja iltapäivätoiminta, ja mitä sitä voisi kehittää, jotta me saadaan tästä sellainen kokonaisuus, joka myöskin vastaa niitä kunnianhimoisia tavoitteita, mitä ollaan asetettu sen osalta, että voidaan turvata
kaikkien lasten oikeuksia mielekkääseen harrastamiseen. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, kokoomuksen eduskuntaryhmä, edustaja Ikonen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, esitän ensimmäiseksi osanottomme arvostamamme pitkäaikaisen kansanedustaja Maarit Feldt-Rannan omaisille ja läheisille. Kokoomus jätti äsken yhdessä kristillisdemokraattien ja Liike Nytin kanssa välikysymyksen hallituksen omistajaohjaus- ja työmarkkinapolitiikasta. Välikysymys tulee tarpeeseen, sillä pääministeri ei ole suostunut vastaamaan kysymyksiin asiasta. Kokoomus on kantanut syvää huolta vaikeasta tilanteesta koskien postin työntekijöitä. Postin työntekijä on palkkansa ansainnut. Onneksi tilanteeseen saatiin sopu, kiitos Heidi Niemisen ja Tuomas Aarton neuvotteluja. Pääministeri Rinne, sanoitte pääministerin kyselytunnilla 24.11., että pääministerillä ei ole roolia postin työkiistan sovittelussa. Jälkikäteen on käynyt ilmi, että pääministerin sähköpostista on lähetetty 4 viisaaryhmän kokoonpano, vaikka ministerit vakuuttivat ehdotuksen tulleen kiistan osapuolilta. Pääministeri Rinne, voisitteko kertoa nyt selkeästi ja yksiselitteisesti, syntyikö postin kiistan niin sanottu selvitysryhmä viikko sitten osapuolten pyynnöstä ja osapuolten pyynnön mukaisella kokoonpanolla? Jos olette esittäneet ryhmän kokoonpanoa omasta sähköpostistanne, miksi olette antaneet ymmärtää toisin? Ja sotkeuduitteko postin työkiistaan vai ette? Pääministeri Rinne. Arvoisa puhemies, kiitos kysymyksestä. Jos maata uhkaa tilanne, jossa vienti pysähtyy, joukkoliikenne on jo pysähtynyt ja pääministerillä on huoli siitä, mitä lähtee tapahtumaan Suomessa yhteiskunnassa, niin en usko, että kukaan edellyttää, että pääministeri pitää näppisen erossa tämmöisestä tilanteesta. Ja haluan sanoa, että tässä riidassa oli kysymys kahdesta eri asiasta. Oli tämä Paltan ja Palmin välinen työehtosopimuskiista, jota yksiselitteisesti sovitteli sovittelija, ja toisaalta sitten postin sisäinen kiista liittyen näin 700 henkilön siirtoon postin tytäryhtiön, täysin omistamaan postin tytäryhtiön. Tämä kiista jarrutti tuon yleissitovan työehtosopimuksen neuvotteluja valtakunnan sovittelijan toimistossa. Itse asiassa tuo sopimus oli melkein valmis neuvoteltu jo, kun vielä tämä varsinainen tai tämä postin sisällä oleva kiista häiritsi neuvotteluja. Ja sen takia valtakunnan sovittelijalle esitettiin sovittelulautakunnan käynnistämistä. Valtakunnan sovittelija ei tähän pyyntöön suostunut, jolloin osapuolet pyytivät keskenään tämmöisen sovittelulautakunnan liikkeelle laittamista. Pyydän edustajia, jotka haluat esittää lisäkysymyksen, nousemaan seisomaan ja painamaan V-painiketta. Edustaja Ikonen. Arvoisa puhemies, pidämme myöskin tärkeänä sitä, että sopu syntyi, ja se on tietysti tärkeä asia. Kyse oikeastaan on siitä, että olisiko eilen syntyneeseen maaliin voitu päästä ilman lakosta syntyneitä työntekijöiden ja koko Suomen uhrauksia. Mutta ministeri Paatero, olette sanoneet, että ette voineet omistajana tehdä TES-siirrolle mitään, koska päätitte tarttua asiaan vasta silloin, kun liikkeenluovutus postin tytäryhtiöön oli jo tapahtunut. Olemme saaneet lukea Ilta-Sanomista 27.11. seuraavaa. Työntekijöitä edustavan posti- ja logistiikka-alan unioni PAUN puheenjohtaja Heidi Nieminen sanoo tienneensä 29. elokuuta, että postin liikkeenluovutus tapahtuu syyskuun alussa. Kysymys kuuluu, miten on mahdollista, että postin työntekijöitä edustavan PAUN puheenjohtaja Heidi Nieminen on ollut paremmin informoitu liikkeenluovutuksen päämääristä kuin ministeri, jolle posti raportoi. Ministeri Paatero. Arvoisa puhemies, ihan ensin olen todella tyytyväinen ja kiitän niitä ihmisiä, jotka on ollut sekä PAUN ja PALTAN puolella, että myöskin sovittelijaa ja tätä 4 henkilön ryhmää, jotta tämä ratkaisu saatiin aikaan. Tämä ihan ensin. Tässä päivämäärä viidakossa, josta nyt on tämä julkinen keskustelu tullut, niin ymmärrän hyvin, että se hämmentää. Ne informaatio, joita minä sain postin johdolta, niin kaikissa, tai siis niissä materiaaleissa, joita minä en siinä kohtaa saanut käteen, on puhuttu päivämäärästä 1.11. niin kuin julkisissa tiedotteissa, mikä oli teillä, meillä kaikilla luettavana. Siellä yhdessä kohtaa on ollut se pieni 1.9., joka liittyi PAUN ja PALTAN sopimukseen. Se, että Heidi Nieminen on tietenkin YT-lain mukaan saanut sen tiedon työntekijänä
siitä liikkeen luovutuksesta on toinen asia. Sitä informaatiota, mikä on mennyt työntekijöille, niin kuin YT-lain mukana tulee, se tieto ei ole siinä kohtaa tullut minulle. Niissä kaikissa vaihtoehdoissa on puhuttu työehtosopimuksen muuttamisesta, ja sen päivämäärä on 1.11. Edustaja Zyskowicz. Arvoisa rouva puhemies. Ministeri Paatero, kuten sanoitte, oli luonnollista, että PAUn puheenjohtaja Nieminen oli asiasta perillä. Mutta tämän päivän Iltalehdessä tämä PAUn puheenjohtaja sanoi seuraavaa. Hän oli yhteydessä omistajaohjausyksikköön, sitaatti, heti kun kuuli liikkeen luovutuksesta ja TES-siirrosta, eli 29. elokuuta. Hän kertoo laittaneensa aika monta viestiä ja myös soittaneensa asian takia. Sitaatti, varmaan enemmän hänen avustajiinsa ja virkakuntaan kuin itse Paateroon, mutta tästä on omistajan suuntaa viestitetty. Ministeri Paatero, teillä on valtiosihteeri, teillä on 3 erityisavustajaa. Onko teillä nyt niin paljon avustajia, että viesti hukkuu heidän keskinäiseen viestittelyyn, eikä se tavoita ministeriä? Ministeri Paatero. Arvoisa rouva puhemies. Se, että on varmaankin tapahtunut niin, että jos näitä puheluita on tullut, niin kuin tässä ymmärtääkseni Ilta-Sanomien tai Iltalehden artikkelissa on ollut, niin kuten siinä todetaan, niin se ei ole kohdannut minua. Se, että onko tullut meidän omistajaohjausyksikköön tai jollekin avustajalle, siitä en ole vielä saanut selvyyttä. Varmistan tämän, ja jos näin on ollut, niin se on tietenkin tarkastelun paikka, ja tiedonkulkua pitää parantaa. Edustaja Halla-aho. Kiitoksia, puhemies. Rinteen hallituksen toiminta tässä Postin tapauksessa ei ansaitse kovin hyvää arvosanaa. On kuitenkin syytä keskustella laajemmin niistä työmarkkinaongelmista, joista olemme nyt nähneet jäävuoren huipun. Ihmisten ei voi edellyttää tekevän työtä palkalla, jolla ei pysty elämään. Se, että palkkojen polkeminen sallitaan työvoimavaltaisilla aloilla, on järjetöntä myös julkisen talouden kannalta, koska alipalkatut ihmiset tarvitsevat tulonsiirtoja. Perussuomalaiset ovat johdonmukaisesti vastustaneet halpatyömarkkinoiden luomista, etenkin maahanmuuton avulla. Sosialistihallituksen vakio vastaus on, että samat TESit koskevat kaikkia. No, nyt olemme nähneet, miten paljon niistä TESeistä on apua tämän ongelman ehkäisemisessä. Mitä hallitus aikoo tehdä laillisen palkkojen polkemisen saamiseksi kuriin, niin Postissa kuin muuallakin? Kiitos. Pääministeri Rinne. Arvoisa puhemies, erittäin tärkeä kysymys, ja haluan todeta sen tässä, että hallitukseni alusta lähtien totesi, että tämmöisiä palkkojen heikennyksiä ja työehtosopimuksista toiseen siirtämällä ei tulla hyväksymään. Ja tämä on lopputulos tässä kiistassa. Yksikään ihminen ei siirtynyt heikomman työehtosopimuksen piiriin. Ja tämä tehtiin sen takia, että hallitus piti kiinni lupauksestaan ja toteutti sen, että 700 ihmisen työehdot eivät heikentyneet tässä prosessissa. Siitä olen ylpeä ja tyytyväinen, että tämä hallitus pystyi tämän tekemään. Haluan myös sanoa sen, että meillä on valmius lainsäädännön kehittämiseen sillä tavalla, että tällainen työehtosopimusshoppailu loppuu Suomesta. Me tulemme esittämään vaihtoehdot sille, että miten tämä tullaan toteuttamaan. Tulemme tuomaan eduskuntaan sellaisia esityksiä, joilla tämä työehtosopimusshoppailu saadaan Suomessa hillittyä. Edustaja Mykkänen. Tämän pääministerin vastauksen kautta päästään oikeastaan siihen asian pihviin, miten tämän maan kansallisvarallisuutta hoidetaan. Te sanoitte, pääministeri, nyt tässäkin, että olette jo alun perin ja julkisuuden tietojen mukaankin jo kesällä sanoneet, että työehtosoppailua ei hyväksytä, ja olette sitä kautta, julkisuuden kautta, ohjanneet myös Postia, että näin ei tulisi tehdä. Miten ihmeessä te päästitte syntymään tilanteen, jossa oli 2 omistajalinjaa? Se, mitä te ja ministeri Paatero sanoitte julkisuudessa, oli aivan toinen kuin mitä omistajan, siis valtion lukuun toimiva yhtiön hallitus, toteutti päätöksissään elokuussa. Niihin ei puututtu etukäteen eikä edes jälkikäteen, kuten on käynyt ilmi kiistatta 21. elokuuta
teille on raportoitu hallituksen päätöksistä Postin sisältä, ja te olisitte silloin voineet sanoa, kyllä, ei, ehkä, katsotaan myöhemmin. Voimme päätellä, mitä sanoitte ainoastaan sen kautta, että tiedotte tuli Postilta 29.8., että asia etenee, ja sen jälkeen olette valinneet sit julkisuuden kautta puuttua asiaan, mutta ette omistajana muuttaa päätöstä, ja lopulta sitten työehtosopimusneuvotteluissa aika tulitte mukaan. Miksi ette varmistaneet, että omistajan linja on Postin hallituksen linja? Pääministeri Rinne. Arvoisa puhemies. 21.8. Postin hallituksen kokousmatkan jälkeen 10.–18. päivä San Franciscoon. Postin hallitus oli tehnyt tuolla matkalla päätöksiä henkilöstöpolitiikkaan liittyen ja esitteli 21.8. omistajaohjausministeri Paaterolle päätöksien, joidenka päätösten mukaan Postin hallitus oli päättänyt, että 8100 ihmistä siirretään 1.11. liikkeenluotuksen perusteella toiseen yritykseen. Ja että 700 Postin pakettilajittelijaa siirretään toiseen sopimukseen 1.11.2019. Ministeri Paatero on todennut, että tämä ei hallitukselle käy, omistajalle ei käy. Ja tuon keskustelun jälkeen Posti muutti tilannetta, 28. päivä 700 ihmistä siirrettiin. Ja se oli vastoin omistajan selkeää tahtotilaa. Edustaja Tavio. Rouva puhemies. Pääministeri Rinne, te sanotte, että hallitus on TES-shoppailua vastaan. JHL on käynyt nyt Turussa viime päivinä työtaistelua, kuten olette varmasti tietoinen. Turussa nimittäin kaupunginyhtiö Arkean 1050 työntekijää ollaan vaihtamassa toiseen TESiin ja heidän palkkojaan aiotaan polkea. Asian ratkaisivat äänestyksessä vihreät ja keskusta. Miksi, pääministeri Rinne, te sallitte hallituskumppanienne harjoittaa sitten tällaista TES-shoppailua? Pääministeri Rinne. Arvoisa puhemies, jos kaikkia tämän maan kuntien päätöksiä lähdetään tarkastelemaan, löytyy varmaan hyvin erilaisia päätöksiä erilaisissa tilanteissa. Minä en tunne tuota Turun tilannetta, mutta tiedän tämän hallituksen tahtotilan. Ja se on, että tässä suomalaisessa yhteiskunnassa työehtosoppailua ei tule harrastaa. Ja niin kuin sanoin, tämä hallitus tulee tekemään esitykset siitä, että millä tavalla tämä suomalainen työehtosoppailu keretään pois tuolta työpaikalta. Edustaja Orpo. Puheenjohtaja, puhemies. Todellakin kun poliitikot puuttuvat työmarkkinoiden toimintaan, niin syntyy sutta ja sekundaa, ja kyllä sitä valitettavasti tässä on nyt ollut ihan riittämiin, mutta kun tässä on julkisuuden kautta lähinnä nyt tietoja saatu ja siellä on vilahtaneet SDP:n tekemät muistiot ja päätökset omistajaohjaukseen liittyen, niin kun minun tietääkseni hallituksessa on kuitenkin 4 muutakin puoluetta, niin haluaisin kysyä teiltä, vaikkapa keskustan ja vihreiden ministeriryhmiltä, että oletteko te olleet mukana siunaamassa näitä toimintalinjoja? Onko teillä joku mielipide ylipäänsä näihin asioihin? Oletteko te sitä mieltä, että SDP, pääministeri ja omistajaohjausministeri on toiminut tässä nyt oikein? Tuetteko te tätä toimintalinjaa? Ministeri Paatero. Arvoisa rouva puhemies. Täällä tietääkseni emme täällä vastaa eri puolueina, vaan vastaamme hallituksena. Tässä tapauksessa jokaisella ministerillä on omat vastuut, ja tässä kohtaa minun vastuulleni on kunnat, valtionhallinto, julkinen ICT ja omistajapolitiikka. Se, että minä keskustelen pääministerin kanssa ja informoin hänet, on mielestäni vähintäänkin kohtuullista monista muistakin asioista, jotta pääministeri tietää, mitä tässä tapahtuu tässä maan kaikkien ministereiden tasolla. Minä olen se ministeri, joka tällä hetkellä vastaan siitä omistajaohjauspolitiikasta. Teillä on monilla tietoa siitä, kuinka haastavia tehtäviä niihin on liittynyt vuosien aikana. Erilaiset kollegat aikaisemmiltakin vuosilta ovat olleet ryöpytyksessä niin täällä salissa kuin mediankin puolelta. Tämä on tehtävä vastaanottaessa tiedossa. Pääministeri Rinne. Arvoisa puhemies. Edustaja Orpo,
teidän kysymyksenne näyttää tarkoittavan selkeästi sitä, että kokoomus ei hyväksy tätä lopputulosta, siis sitä, että työehtosopimuksia ei heikennetty. Tämän hallituksen aivan keskeinen tavoite tässä työriidassa oli, siis niissä kahdessa työriidassa, pysyä erossa työehtosopimusneuvotteluista, huolehtia siitä, että tämä riita, joka koski näitä 700 ihmistä, saadaan ratkaistua sillä tavalla, että yhdenkään työntekijän työehdot eivät heikkene. Ja tässä tämä hallitus onnistui, arvoisa edustaja Orpo. Tässä tämä hallitus onnistui. Ihmettelen myöskin perussuomalaisten kannanottoja tähän keskusteluun, kun lähtökohta on se, että tekin ilmeisesti olette vaatineet, että näiden ihmisten työehtoja ei heikennetä. Onko tämä väärin sammutettu tulipalo? Edustaja Häkkänen. Arvoisa puhemies, nyt on käynnissä tämän vaalikauden suurin työllisyyteen vaikuttava asia, eli työmarkkinakierros. Työmarkkinakierroksella ratkotaan palkansaajien ostovoimakysymyksiä, mutta toisaalta myös samassa yhtälössä yritysten toimintakykyä työllistää ja luoda kasvua tähän maahan. Eri aloilla, eri yrityksissä nämä alat ovat hyvin yksityiskohtaisia, sen takia poliitikkojen ei pidä sekaantua näihin asioihin. Niitä asioita, palkkakysymyksiä ei pidä ratkoa yksityiskohtaisesti kyselytunnilla, mutta ei myöskään hallituksen toimesta. No nyt valtiovarainministeri Lintilä Kauppalehdessä sanoo, että ei pitkälläkään tikulla pidä koskea. Ja pääministeri vielä sunnuntain kyselytunnilla sanoi, että ei hallitus osallistu. No nyt kun työmarkkinajärjestöt katsovat tätä kyselytuntia ja kysyvät kysymyksen, osallistuuko hallitus jatkossa neuvotteluihin vai ei. Valtiovarainministeri Lintilä, mikä on teidän kanta? Vastaako ministeri Lintilä? Ministeri Lintilä, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, työmarkkinakierroksesta näyttää tulevan verrattain haastava, mutta se on äärettömän tärkeä suomalaiselle taloudelle, kansantaloudelle. Ja se, että tietysti meidän kaikkien tulee tehdä parhaamme tukeaksemme neuvottelutuloksia ja että päästään sopimuksiin. Mutta työmarkkinoilla on lähdetty nyt liittokohtaisiin sopimuksiin, ei keskitettyihin. Voiko sanoa, että vanhassa ajassa ehkä hallituksella, valtiolla olisi ollut enemmän roolia. Olisi voitu tehdä ehkä verotuksellisia, ehkä jotain rahapohjaisiakin toimia, mutta on aika kestämätön tapa, jos me liittokohtaisissa neuvotteluissa lähdettäisiin hallituksen puolelta liikkeelle. Eli tähän perustuu se, että me emme tule lähtemään hallituksen puolelta aktiivisesti toimiin, vaan meidän lähtökohta on se, että annamme näille neuvotteluille työrauhan ja toivomme, että me päästään ihan rauhassa tekemään hyvää tulosta, koska kansantalouden kannalta nämä on äärettömän vaarallisia tilanteita. Pääministeri Rinne. Arvoisa puhemies, edustaja Häkkänen, tosiaan tilanne on tässä nimenomaan se riidassa, tässä postiriidassa, se, että oli kaksi asiaa, erillistä toisistaan erillistä asiaa, jotka linkittyy toisensa kuitenkin. Ensimmäinen asia oli Paltan ja Paun välinen työehtosopimus, joka oli ajautunut työriitaan tuolla sovittelijan toimiston selvitettäväksi. Toinen asia oli sitten postin sisällä omistajaohjaukseen liittyvä asia, jossa 700 ihmistä siirrettiin valtion yksin omistamassa yrityksessä heikomman työehtosopimuksen piiriin. Ja tämä haluttiin korjata. Tämä hallitus halusi, että 700 ihmistä ei menetä siirry heikompien työehtojen piiriin. Ja tämä hoidettiin kuntoon. Oliko tämä teistä väärin? Edustaja Mäkelä. Mäkelä. Arvoisa puhemies, suuressa kuvassa tilanne on se, että postimaksut on nostettu pilviin, postinjakelua on heikennetty ja postikonttoriverkosto on alasajettu vedoten heikkoon kannattavuuteen. Kuitenkin tosiasia on se, että tilinpäätöksestä käy ilmi, että varsinaiset postipalvelut ovat tuottaneet viime vuosina satoja miljoonien voiton, mutta logistiikkapalvelut ovat kannattamattomia ja tuottaneet satoja miljoonien tappion. Postin tulisi valtionyhtiönä hoitaa peruspalvelunsa mahdollisimman kustannustehokkaasti. Peruspalveluiden hintoja nostamalla kerätyt voitot on kuitenkin käytetty ulkomaan seikkailuiden yksityisten toimijoiden kanssa kilpailuun ja jopa toimitusjohtajan golfosakkeen rahoittamiseen. Ministeri Paatero, kysynkin teiltä, oletteko saaneet
Postin tulonmuodostuksesta omistajaohjausministerinä haluamanne tiedot. Katsotteko, että ne tiedot ovat olleet totuudenmukaisia, ja mihin toimenpiteisiin olette ryhtyneet, jotta peruspalveluiden hinnat saadaan kohtuulliselle tasolle, eikä kerätyillä voitolla rahoiteta muuta oheistoimintaa? Ministeri Paatero. Arvoisa rouva puhemies, meillä on, niin kuin kysyjä hyvin totesi, meneillään samaan aikaan useita eri kysymyksiä. Jos ensin hallitusohjelmassa lukee jo, että postipalvelulaki arvioidaan uudelleen. Eli se laki, joka määrittää yleispalveluvelvoitteen, että jokaiseen kotiin on niitä kirjeitä tultava ja kuinka monena päivänä viikossa. Ja miten meidän verkko myöskin palvelupisteiden osalta muodostuu. Ja tähänhän tehtiin edellisen hallituksen aikana muutoksia, jolloin markkinaa avattiin. Nämä postin sisäiset asiat, joihin viittasitte esimerkiksi tilinpäätös ynnä muissa tiedoissa, ne haluan vielä paljon paremmin selvittää, kun olen tähän mennessä ehtinyt nyt tämän viikon aikana. Ja sitten näihin kysymyksiin, miten posti on toiminut aiemmin, muun muassa tämä kysymys Venäjän puolelle menosta ja muista semmoisista kokeiluista, jotka ovat sitten jouduttu vetämään alas. Nämä on tehty ei edes välttämättä tämän nykyisen postin hallituksen aikana, vaan osa jo aiemmin. Ja tietenkin nämä pitää nyt myöskin perata läpi. Tähän aiheeseen on kysymys myös Liike Nyt. Edustaja Harkimo. Kiitos herra puhemies. Ensin osanottoni kansanedustaja Maarit Feldt-Rannan poismenon johdosta. Viime hallituskaudella kuultiin kymmeniä, jos ei satoja kertoja, että asiat on huonosti valmisteltu. Sen takia ministerille hankittiin uusia avustajia ja tällä hetkellä teillä ministeri Paatero on valtiosihteeri Valtteri Aaltonen, joka on oikeustieteiden lakimies, Lauri Finer, joka on veropoliittinen osaaja, Minna Salminen, joka on JHL-neuvottelija laajasti eri AY-liikkeen tehtävissä ollut. Teillä on Paavali Kukkonen, joka vastasi omistajaohjauksessa. Omistajaohjausyksikössä on 15 ihmistä, 2 semmoista, jotka vastaa postista. Kuitenkin te olette saaneet aikaan tämmöisen sotkuun, ja yhtä päivämäärää ei ole löydetty näistä papereista. Miten on mahdollista, mitä nämä tekee nämä avustajat ja nämä muut ihmiset siellä, kun ei avusta teitä ihan selvästi. Toinen juttu on se, mitä myös pääministeri Rinteeltä kysyisin, on se, että onko tämä omistajaohjaus ministerin tehtävä semmoinen, joka hoidetaan vasemmalla kädellä. Siinä on 66 yritystä ja 52 000 ihmistä. Aika. Niin eikö se vaatisi vähän tehokkaampaa hoitoa? Ministeri Paatero. Arvoisa rouva puhemies. Juuri niin kuin edustaja Harkimo totesi, yhtiöitä on varsin paljon, niistä se 66 on se kokonaismäärä, joista siis noin puolet on siellä omistajaohjausyksikön sisällä ja muissa ministeriöissä sitten osa. Tehtävät, jotka sitten kuuluvat ministerille, on ensisijaisesti sen periaatepäätöksen, eli sen koko linjauksen tekeminen, mitä tämä hallitus haluaa omistajaohjaukselta ja yhtiöiltä. Toinen iso tehtävä on tietysti sitten määrittää näiden linjausten lisäksi näiden yhtiöiden hallitukset. Ja nyt tässä ensimmäisen puolen vuoden aikana emme ole siis vielä ehtineet saamaan valmiiksi sitä periaatelinjausta. Edellisellä kaudella taisi mennä vielä kauemmin aikaa. Ja toisaalta tainnut muutamaan yhtiöön tulla muutamia vaihdoksia yhtiöiden hallituksen jäseniin. Mutta se on se ensimmäinen ja suurin keino, millä vaikuttaa näihin yhtiöihin. Ja tähän kysymykseen viimeinen kysymys, edustaja Ikonen. Arvoisa puhemies, todellakin on hyvä, että sopu on löytynyt, mutta kyllä tähän vyyhteen on liittynyt paljon huolenaiheita. Ihan siihen, että miten Suomi on saanut kärsiä tästä tilanteesta nyt viime viikkoina, minkälaista tietoa on annettu eduskunnalle, mikä hallituksen rooli on ollut näissä palkkaneuvotteluissa ja minkälaista omistajaohjaus on. Ja otankin tämän viimeisen kysymyksen liittyen tähän omistajaohjaukseen. Suomalaisten kansallisomaisuus, joka on valtioyhtiöissä, ansaitsee laadukasta omistajaohjausta. Miljardien omaisuutta ei voi hoitaa
ihan miten vaan, vaan omistajaohjauksen tulee olla kaiken kaikkiaankin pitkäjänteistä. Ja kysynkin asianomaiselta ministeriltä, että mitä aiotte nyt tässä tilanteessa tehdä luottamuksen palauttamiseksi valtion omistajaohjaukseen? Ministeri Paatero. Arvoisa rouva puhemies, äsken jo hieman totesin, että se suurin linjaus on se omistajapoliittinen periaatepäätös, missä linjataan kaikkiin valtionyhtiöihin koskettavat linjaukset. Seuraava on tietysti se, että kun nämä hallitusten valinnat tulevat ajankohtaisiksi pääasiassa siis ensi keväänä, siinä kohtaa tarkastelemme niitä. Se, että me koko eduskunnan ja kaikkien puolueiden kanssa yhdessä voidaan tätä myöskin omistajaohjausta käydä läpi. Edellisellä kaudella Juha Sipilän toimiessa tässä tehtävässä perustettiin parlamentaarinen työryhmä, neuvottelukunta nimeltään, ja olen ajatellut, että tämä kokoonpano, jossa eduskuntapuolueet ovat edustettuina, kootaan myös tällä kaudella, jolloin tätä yhteistä keskustelua koko tämän salin kanssa päästään omistajaohjauksesta käymään. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Kyselytunti on päättynyt. Siirrytään päiväjärjestyksen muihin asioihin. Ainoaan käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 5. asia. Käsittelyn pohjana on hallintovaliokunnan mietintö 4 näiltä valtiopäiviltä. Nyt päätetään kannanotosta kertomuksen johdosta. Ja ensimmäinen puheenvuoro, valiokunnan puheenjohtaja Purra, esittelypuheenvuoro, olkaa hyvä. Eikö ole? Jaha, ei sitä puheenvuoroa pidetäkään. Eli mennään puhujalistaa eteenpäin. Edustaja Aittakumpu. Arvoisa rouva puhemies, tietosuojavaltuutetun toimisto on itsenäinen ja riippumaton toimielin, joka turvaa ihmisten oikeuksia ja vapauksia henkilötietojen käsittelyssä. Tämä on tärkeää työtä ja mietinnössään hallintovaliokunta toteaa, että tietosuojavaltuutetun toimiston määrärahassa on tapahtunut myönteistä kehitystä, mutta korostaa edelleen resurssien riittävyyden varmistamista. Tämä on erittäin tärkeä huomio, koska nykyisessä verkkoajassa tietosuojan merkitys entisestään korostuu. Kertomuksessaan tietosuojavaltuutetun toimisto toteaa, että tietosuoja on meille menestystekijä niin yksittäisille kansalaisille kuin esimerkiksi yrityksille. Arvoisa puhemies, kävimme syyskuussa lähetekeskustelun tästä tietosuojavaltuutetun toimiston toimintakertomuksesta 2018. Tuolloin yhdeksi puheenaiheeksi nousi tiedon saantiin liittyvä epävarmuus ja epäkohta, mihin oikeuskanslerikin on kiinnittänyt aiemmin huomiota. Ja tuosta ajattelin muutaman sanan vielä sanoa. Kyse on siitä, että sähköisessä Omakanta-palvelussa yli 10-vuotiaan lapsen terveystietoihin ei pääse käsiksi vanhempi, mutta ei käytännössä myöskään kyseinen lapsi. Rajoitus on apulaisoikeuskanslerin mukaan perusoikeuksien vastainen. Ja nyt tähän on tulossa parannusta, kun sosiaali- ja terveysministeriöstä on tullut tieto, että huoltajien pääsyä tuonne Omakanta-tietopalveluun parannetaan ensi vuonna. Mutta silloinkin yli 12-vuotiaan lapsen vanhemmat tai huoltajat eivät näitä tietoja saa sieltä kantapalvelusta kuitenkaan. Pidän hyvin tärkeänä sitä, että vanhemmilla olisi mahdollisuus nähdä oman lapsensa tiedot ja tietää se, että mitä hänen alaikäiselle lapselleen tapahtuu ja kuuluu. Useat vanhemmat ovat tästä antaneet palautetta ja kiinnittäneet siihen huomiota, koska se vaikeuttaa arkea ja esimerkiksi lapsen sairauden hoitoa. Poikkeustapaukset ovat ilman muuta erikseen ja niihin järjestelyihin pitää olla mahdollisuus. Lapsen etu tulee olla ensisijainen, mutta myös se täytyy huomioida, että vanhemmilla on ensisijainen kasvatus- ja hoitovastuu lapsista. On hyvä, että ministeriö nyt on lähtenyt kehittämään tätä Omakanta-palvelua, mutta näyttää siltä, että edelleen siinä on vielä parannettavaa. Edustaja Mäkisalo-Ropponen.
Arvoisa puhemies! Kuten hallintovaliokunnan mietinnössäkin todetaan, yleinen kiinnostus tietosuojaa kohtaan on noussut ja ihmiset ovat entistä tietoisempia tietosuojaoikeuksistaan. Tietosuoja onkin nähtävä monessa suhteessa menestystekijänä. Yksilöiden kohdalla kysymys on henkilötietojen paremmasta suojasta ja mahdollisuudesta hallita omia tietojaan. Yrityksille ja myös julkishallinnolle vastuullisesti hoidettu tietosuoja on kilpailuetu. Toki toinen kilpailuetu yritykselle on avoimuus ja läpinäkyvyys, ja siksi esimerkiksi yleisöjulkisuuden lisääminen yrityksen velvoitteiden hoitamisessa tulisi olla tavoitteena. Myönteisen yrityskuvan lisäksi se helpottaisi yritysten hallinnollista taakkaa ja helpottaisi viranomaisten työtä. Tietosuojavaltuutetun työssä ohjaus, neuvonta ja viestintä ovat oleellisen tärkeää työtä. Kansalaisten koulutuksen lisäksi myös viranomaistahot tarvitsevat jatkuvaa koulutusta, sillä erityisesti julkisuuslainsäädännön ja tietosuojan välisen suhteen tasapainon arvioimiseen hallinnon rekisterin pitäjät tarvitsevat usein apua ja tukea. Lain soveltamisen näkökulmasta vaikeita asioita voivat olla erilaiset tietojen pyytämiseen ja luovuttamiseen liittyvät tilanteet. Tarkastusvaliokunnassa olemme tänä syksynä käsitelleet nuorten syrjäytymistä ja yhdeksi ongelmaksi usein mainitaan viranomaisten tiedonkulun puutteet, jotka johtuvat tietosuojalainsäädännöstä. Valiokunnan kuultavina olevat asiantuntijat kuitenkin korostivat, että ongelmana on se, ettei tiedon hallintaa koskevaa lainsäädäntöä osata hyödyntää riittävästi, eivätkä ammattilaiset tunne kaikilta osin oman alansa tietosuojaan liittyviä hajallaan eri säädöksissä olevia säännöksiä ja arastelevat tämän vuoksi oikeuksiensa käyttöä. Tiedonhallintaa koskevan lainsäädännön tulkinta on myös kirjavaa. Valiokunnassa kuultavina olleiden asiantuntijoiden mukaan lainsäädäntö ei estä ammattilaisten yhteistyötä lasten, nuorten ja perheiden palveluissa. Ongelmat johtuvat puutteellisesta lainsäädännön tuntemuksesta, ei siis itse lainsäädännöstä. Toki poikkeuksiakin tässä on ja esimerkkinä niistä on kuntien ja Kelan välinen tiedonvaihto perustoimeentulon kohdalla. Lainsäädännössä on vain muutamia säännöksiä, jotka mahdollistavat oma-aloitteisen tiedonvaihdon Kelan ja kunnan välillä ilman asiakkaan suostumusta, vaikka kummankin toimijan työtä ohjaa ensisijaisesti asiakkaan etu. Kelan ja kuntien välillä ei myöskään ole yhtenäistä tietojärjestelmää eikä sellaisia tiedonvaihto- ja viestintävälineitä, joiden avulla voitaisiin varmistaa yksittäisten yhteydenottojen onnistuminen viranomaisten välillä. Tästä voi seurata, ettei esimerkiksi myönnetty toimeentulotuki ole yksittäisen asiakkaan etujen mukainen tai vastaa hänen elämäntilannettaan ja oikeuksiaan. Yhteenvetona voidaankin todeta, että viranomaiset tarvitsevat edelleen paljon ohjausta tietosuojasta ja tietojen luovuttamisesta, mutta jonkin verran meillä on myös lainsäädännön tarkistamisen tarpeita. Vaikka tietosuojavaltuutetun toimiston resursseissa on tapahtunut parantumista, niin edelleen siellä toimitaan tarpeeseen nähden niukoilla resursseilla. Olemassa olevilla resursseilla voi olla vaikea hoitaa esimerkiksi oikea-aikaista ja riittävää ohjeistusta ja neuvontaa, pitää huolta vireille tulleiden asioiden käsittelyajoista ja tehdä tehokasta valvontaa. Arvoisa puhemies, tämän lakiesityksen lähetekeskustelussa esitin huoleni myöskin geenitiedon tietosuojasta. Haluan tässäkin tuoda tämän asian uudelleen esille, vaikka toki hyvin ymmärrän, että hallintovaliokunnan oli kenties vaikea lähestyä asiaa, koska geenitietohan mielletään usein STM:n asiaksi. Meillä on Suomessa viime vuosina voimallisesti korostettu, että sosiaali- ja terveystiedon käyttöä tutkimuksessa ja innovaatiotoiminnassa tulee helpottaa. Suomella on tässä hieno mahdollisuus luoda uutta kasvua, koska meillä on korkealuokkaiset tietovarannot, hyvät järjestelmät, mahdollisuus toimia tehokkaasti ja ihmiset luottavat tutkimukseen. Hyvänä lähtökohtana on nähty se, että Suomessa pienenä maana on saatavilla geeniperimältään erityisen suotuisa väestö. Samalla on ajateltu, että olisi tarpeen toimia nopeasti, koska muutkin maat ovat kilpajuoksussa mukana kansainvälisistä tutkimus- ja innovaatiopanoksista. Käsittääkseni EU:n uusi tietosuojalainsäädäntö asettaa kuitenkin esteitä laajalle tietojen keruulle. Sen lähtöfilosofia lienee siinä, että kun geenitieto kerran on niin arvokasta, niin sitä olisi parempi kerätä varoen ja vähän kerrallaan asioista selkeästi tiedottaen ja käyttötarkoitusta etukäteen määrittäen.
Samaan aikaan on lisääntynyt tietoisuus tietosuojan merkityksestä, kun maailmalla on paljastunut skandaaleita tietosuojamurroista ja tietosuojan leväperäisestä tasosta. Erityisesti geenitiedon suhteen tuli lunta tupaan Islannissa konkurssin tehneen biopankin ja Skotlannissa esille tulleiden ongelmien myötä. Vakava huoli on herännyt siitä, voiko geenitietoa varmuudella anonymisoida, eli taata, ettei näytteenantajia voida tunnistaa. Toisaalta on myös syytä kysyä, onko riskinä, että tämä tieto leviää sellaisille tahoille, joille sitä ei ole tarkoitettu. Geenitieto on arvokasta ja herkkää terveystietoa, joka kiinnostaa hyvin monenlaisia toimijoita, jopa rikollisia, ja siksi se ei saa joutua missään tapauksessa väärin käsiin. Arvoisa puhemies, leväperäisestä ajattelusta ja tietojen keräämistä kohtaan sosiaali- ja terveystoimessa oli mielestäni esimerkki viime kauden lopulla hyväksytty niin sanottu toisiolaki, jonka tarkoitus oli jouhevoittaa sosiaali- ja terveystiedon keruuta ja ennen kaikkea sen välittämistä eteenpäin yhdeltä luukulta kansainväliseenkin käyttöön. Siis tämän toisiolain tarkoituksena oli luoda ajanmukaiset ja yhdenmukaiset edellytykset sosiaali- ja terveydenhuollon palvelutoiminnassa syntyvien henkilötasoisten asiakastietojen sekä muiden terveyteen ja hyvinvointiin liittyvien henkilötietojen käytölle tilastointiin, tutkimuksiin, kehittämis- ja innovaatiotoimintaan, opetukseen, tietojohtamiseen, viranomaisohjaukseen ja valvontaan sekä suunnittelu- ja selvitystehtäviin. Kaikki erittäin hyviä tavoitteita. Mutta hallituksen alkuperäinen esitys oli unohtunut lähes kokonaan tietosuoja-asiat, ja se oli jopa EU-tietosuoja-asetuksen vastainen. Isojen puutteiden ja virheiden takia lakiesitystä paikkailtiin ja korjailtiin niin paljon, että kysymyksessä oli lopulta suurelta osin ihan eri esitys kuin mistä alun perin oli kysymys. Ilman sosiaali- ja terveysvaliokunnan puuttumista olisi ihmisten tietosuoja joutunut suureen vaaraan. Toivottavasti tällä kaudella hallitukselta ei lähde niin huonosti valmisteltuja lakiesityksiä. Mutta koska toisiollakin tehtiin niin paljon valiokuntakäsittelyn aikana muutoksia ja lisäksi vielä nopealla aikataululla, on riskinä, että lakiin jäi pahoja valuvikoja ja jopa virheitä, jotka voivat vaarantaa ihmisten tietosuojan. Paikkailun ja korjailun takia lakiesitys jäi epäselväksi ja sekavaksikin joiltakin osin, ja kyllä minulle jäi huoli siitä, mitä ihmisten tiedolle voi tapahtua. Toivon, ettei mitään pahaa tapahdu ja kaikki menee hyvin, mutta minun mielestäni tällaista riskiä ei olisi pitänyt ottaa. Toivon hartaasti, ettei tällaista tapahdu toista kertaa, kun käsitellään esimerkiksi lakiesityksiä Genomikeskuksesta ja genomitietojen käsittelyn edellytyksistä. Arvoisa puhemies! Yhteenvetona haluan todeta, että kun lukee kertomuksia maailmalta, niin kyllä meillä alkaa olla aika paljon näyttöä siitä, että geenitiedonkin anonymiteetti on saatu puretuksi, ja toisaalta myös siitä, että tietoa on jaettu eteenpäin tahoille, joille henkilö itse ei ole antanut lupaa niitä jakaa. Mielestäni meidän tulisi suhtautua nykyistä vakavammin geeniteknologiaan liittyviin tietosuojauhkiin, ja tämän johdosta tulisi löytää taho, joka ottaisi tämän asian kokonaisvaltaisesti hoitaakseen. Kun luin hallintovaliokunnan mietinnön tietosuojavaltuutetun työmäärästä, epäilen, riittääkö tietosuojavaltuutetun resurssit tämän laajan ja erittäin monimutkaisen ja vaikeankin asian haltuun ottamiseen. Joka tapauksessa päätä ei voi pensaaseen laittaa, ja geenitiedon tietosuoja vaatisi pikaisesti asiaan perusteellista paneutumista. Kiitos. Edustaja Autto. Arvoisa rouva puhemies, tässä edellä edustaja Mäkisalo-Ropponen ja Johantainen edustaja Aittakumpu käyttivät erittäin hyvät puheenvuorot, eikä niihin ole paljon lisättävää, mutta ehkä muutama näkökulma kuitenkin. Arvoisa puhemies, itse kannan myös huolta siitä, että tietosuoja ei saa estää perheiden sisäistä tiedonkulkua. Kyllä vanhemmilla täytyy olla vastuu ja myös mahdollisuus omien lastensa asioita huolehtia niin, että lapset voivat kasvaa terveiksi ja turvallisessa ympäristössä. Ja tämä lasten ja nuorten parissa työskentelevien viranomaisten vaikeus sitten välittää tietoa toisilleen, niin tosiaan, kuten edelläkin edustaja Mäkisalo-Ropponen kuvasi, johtuu hyvin pitkälle ehkä siitä, että tietosuojalainsäädäntöä ei tunneta, niin kyllä nämä asiat, jos mitkä, täytyy tässä yhteiskunnassa saada kuntoon. Ei voi olla niin, että koululla vaikkapa opettajan huoneessa moniammatillisesti ollaan käymässä keskustelua ja pähkäillään, mikä jollain nuorella on
hätänä, ja samaan aikaan kaikki lapset siellä käytävän puolella kyllä tietävät, mikä on ongelmien juuri syy. Eli tällaiset tietosuojaesteet, jotka eivät välttämättä edes ole todellisia lainsäädännöllisiä esteitä, niin täytyy koulutuksella ja valistuksella saada pois. Arvoisa puhemies, kuitenkin se todellinen iso tietosuojahaaste meille tulee siitä, että kun olemme siirtyneet tällaiseen sähköiseen tiedonvälityksen aikaan ja olemme jokainen omien mobiililaitteidemme kautta jatkuvasti kytkettynä tuonne internettiin, globaaliin yhteisöön ja sinänsä varmasti noin juridisteknisesti omalla suostumuksellamme jatkuvasti luovutamme omia tietojamme, ovatpa ne tietoja sijainnistamme, ovatpa ne tietojamme kiinnostuksemme kohteista, poliittisista mielipiteistämme. No meille edustajille tietysti on hyvin luonnollista esitellä omia poliittisia mielipiteitämme, mutta nämä yhtiöt, jotka sitten tietoja keräävät, niin saavat jokaisesta suomalaisesta erittäin, erittäin yksityiskohtaisen ja kattavan kuvan siitä, minkälaisia ihmisiä olemme ja minkälaisia vaiheita arjen elämässämme kohtaamme. Ja tämä on varmasti se oikeasti iso kysymys. Tätä ei kuitenkaan millään tavalla oikeastaan käsitellä, ei tässä tietosuojan valtuutetun kertomuksessa eikä hallintovaliokunnan mietinnössä. Ja tämä on toki niin iso kysymys, arvoisa puhemies, että eihän meillä kellään ole tähän antaa mitään yhtäkkistä reseptiä, että miten nämä kysymykset saadaan kuntoon, mutta tätä aihetta ei pidä sivuuttaa. Tässä tietysti tietosuojavaltuutetun toimisto tekee omilla resursseillaan erittäin hyvää työtä ja valvoo muodollisesti niitä tahoja, joita kuuluukin valvoa, mutta kyllä tässä vähän on sama piirre kuin alkoholivalvonnassa, että siinä valvotaan niitä, jotka ovat tehneet anniskeluilmoituksen, mutta laitonta anniskelua ei valvota ollenkaan, niin joku keino meidän tulee saada siihen, että oikeaa tietoa ja valistusta saamme tietosuojasta eteenpäin. Kiitos puhemies. Edustaja Mäkelä. Arvoisa puhemies, edelliset puheenvuorot kiinnittivät huomiota tärkeisiin asioihin ja tulen tähän vähän omasta tulokulmastani siitä nimittäin, että tässä nykyisessä digitalisoituneessa ja tietoyhteiskunnassa tietosuojavaltuutettu teki ensiarvoisen tärkeää työtä erityisesti niin kuin kuluttajan ja kansalaisen näkökulmasta. Nämä asiat tulivat tutuksi viime kaudella, ovat tuoreessa muistissa liikenne- ja viestintävaliokunnasta, jossa tietosuojavaltuutettu oli usein lausumassa viestintäpuolen asioihin. Ja olen hallintovaliokunnan tavoin huolissani siitä, että resurssit tämän ensiarvoisen tärkeän tehtävän hoitamiseen eivät ole sillä tasolla kuin niiden pitäisi olla. Miksi ne resurssit erityisesti pitäisi turvata on mielestäni se, että vaikka olisi mitä valtuuksia toimia, niin tosiasiassa tietosuojavaltuutettu ei pysty tehokkaasti hoitamaan tehtäviään. Siihen ei ole edellytyksiä, jolloin ei ole henkilöresursseja riittävästi. Valtuudet eivät silloin auta. Ammattitaustani puolesta tiedän, että nämä asiat ovat hyvin mutkikkaita, aikaa vieviä ja osaamista vaativia. Jos näitä asioita kyselevä ja selvittävä ei osaa asiansa, niin yritykset ja virkakoneisto vievät tätä kyllä kuin litran mittaa. Yrityksillä on lobbarinsa ja kallispalkkaiset lakimiehensä. Ja valtionhallinnon ensisijainen intressi monestikaan näissä asioissa ei ole palvella kansalaista. Valitettavasti tällaisen käsitykseen on tullut. Kannatan näissä asioissa tiettyä lähtökohtaista epäluuloisuutta. Eli yritykset ja viranomaiset eivät ole lähtökohtaisesti tietosuojan puolella, ellei siitä ole niille hyötyä. Tietosuojasta huolehtiminen kuuluu valtiolle ja yhteiskunnalle, ja yhteiskunnan puolesta taas näitä asioista huolehtii etulinjassa tietosuojan valtuutettu. Sille toiminnolle pitää turvata resurssit. Edustaja Risikko. Arvoisa puhemies, me käsittelemme täällä tietosuojavaltuutetun toimiston toimintakertomusta viime vuodelta. Todellakin tietosuoja on menestystekijä, niin kuin täällä todetaan, ja se on tehty aikoinaan ihmisen parhaaksi. Ja tietosuojahaasteitahan on meillä hyvin paljon. Mitä enemmän meillä on sähköisessä muodossa asiakirjoja, sitä suurempi. Ja mitä enemmän meillä on informaatiota ja tietoa ihmisestä, sitä enemmän niitä haasteita sitten on. Täällä on käytykin niitä läpi. Itse kun edustan, on koulutuksen saanut terveydenhuoltoon ja muistan, kun se ensimmäinen puoli vuotta oli sitä, että taottiin sitä selkäytimeen sitä tietosuojaa ja sitä vaitelovelvollisuutta, niin siinä mielessä niin kun se on itsestäänselvyys. Haluan kuitenkin tuoda erään näkökulman, missä sitä esimerkiksi pitäisi miettiä myöskin tätä yhteistyötä, että tietojen on kuljettava.
Viittaan vuonna 2017, kun näimme ja saimme lukea lehdestä, kun mielenterveysongelmista kärsinyt kuljettaja ajoi autolla jalankulkijoiden päälle. Tapaus herätti hyvin paljon keskustelua, että esimerkiksi siitä, mistä ihmiset saavat apua, kun läheisen uhkaava käytös pelottaa. Lehtitietojen mukaan yliajajalla oli ollut vakavia mielenterveyden ongelmia jo pitkään ja hän oli ollut niiden vuoksi useita kertoja sairaalahoidossa. Hän oli aiemmin syyllistynyt myös rikoksiin. Median tietojen mukaan Helsingin yliajajan omaiset olivat lukuisia kertoja yrittäneet saada läheisilleen apua eri viranomaisilta. Tapauksen jälkeen minulle tuli runsaasti kysymyksiä, kun toimin sisäministerinä tuolloin, että mistä apua saa, kun läheinen pelottaa. Viranomaisten on pystyttävä tarjoamaan huolestuneille omaisille apua ja turvaa. Tilanne on luonnollisesti hankala, jos kyse on rikoksesta, jota vielä ei ole tapahtunut. Poliisin keinot ovat tällöin vähissä. Mielenterveyspalveluissa kynnys potilaan tahdonvastaiseen hoitoonkin on korkea, niin kuin tulee ollakin perus- ja ihmisoikeuksia korostavassa yhteiskunnassa. Arvoisa puhemies, viime vuosina uhkien käsittelyä ja torjuntaa on kehitetty aktiivisesti niin poliisissa kuin siellä sisäministeriössäkin, ja tätä työtä on edelleen jatkettava yhteistyössä muiden viranomaisten kanssa. Uhka-arvioita tekevällä poliisilla tulee esimerkiksi olla käytössään pysyvä valtakunnallinen mielenterveysongelmiin perehtynyt asiantuntijaverkosto. Tämän käynnistimme silloin tämän tapauksen jälkeen, että alueella olisi sitä apua käytettävissä, kun uhka-arvioita tehdään. Lisäksi me poliisissa käynnistimme ja vahvistimme tätä uhka-arvioryhmää. Viranomaisten välinen ajantasainen tiedonkulku on erilaisten uhkatilanteiden ehkäisyssä avainasemassa. Poliisin pitäisi esimerkiksi tietää kotihälytykselle mennessään, jos vastassa on väkivaltainen mielenterveysongelmista kärsivä ihminen. Tuolloin sisäministeriössä käytiin vakava keskustelu siitä, että onko lainsäädännössä sellaisia ongelmia, että tällainen tilanne on päässyt käymään, että onko meillä mahdollisuus lainsäädännöllä korjata sitä, että tieto paremmin kulkisi esimerkiksi turvallisuus- ja terveydenhuollon viranomaisten välillä. Meillähän on käytössä jo oma-aloitteisia ilmoitusvelvollisuuksia ja oikeuksia. Esimerkiksi terveydenhuoltoviranomaisten oma-aloitteinen ilmoitusoikeus poliisille uhkatilanteessa on esimerkki toimenpiteistä, joilla on pyritty lisäämään mahdollisuuksia tiedonvaihtoon terveysviranomaisten ja poliisin välillä. Menettelyn toimivuutta me silloin keskustelimme myös tietosuojavaltuutetun kanssa. Tietosuojavaltuutetun toimiston ja valtuutetun kanssa käymämme keskustelun perusteella hän oli sitä mieltä, että lainsäädäntö ei ole este. Käynnistimme aikoinaan myöskin keskustelun sosiaali- ja terveysministeriön kanssa ja valitettavasti siellä ei kuitenkaan tästä työstä ei tullut muutoksia. Ja siitä syystä sanonkin, että nämä on sellaisia asioita, joita meidän on edelleen pohdittava. Miten me voidaan turvallisuutta lisätä tietosuojaa niin kuin rikkomatta, mutta kuitenkin niin, että välittyisi se yhteistyössä se tieto, jos on uhkaava tilanne edessä. Meillähän on joitain ilmoitusvelvollisuuksiakin lainsäädännössä. Esimerkiksi lääkärin on esimerkiksi ilmoitettava itse tuhoisista tai muilla vaarallisista mielenterveyspotilaista poliisille esimerkiksi aselupahakutilanteessa. Arvoisa puhemies, yhteistyötä ja tiedonvaihtoa turvallisuusviranomaisten ja sosiaali- ja terveydenhuollon henkilöstön välillä on lisättävä. Siihen johtopäätökseen oli vuosien varrella tullut. Jos se edellyttää lainsäädäntömuutoksia, niin ne on rohkeasti tehtävä, ellei käytäntöjä on kuitenkin kehitettävä joka tapauksessa. Ja toivonkin, että tämä otetaan vakavasti, koska vaikka puhun tässä nyt aikoja sitten 2017 tapahtuneesta tilanteesta, niin halusin vain tällä muistuttaa, että tämä tilanne on tällaisia tilanteita. Meillä on läheltä piti tilanteita ja tiedonvaihtotarpeita joka päivä. Poliisit joutuvat esimerkiksi tilanteisiin kylmiltään tietämättä, mikä siellä on vastassa. Ja siitä syystä toivonkin, että sitä yhteistyötä edelleen kehitetään viranomaisten välillä. Kiitos. Edustaja Lindén.
Arvoisa puhemies, on helppo yhtyä edellä puhuneiden edustajakollegoiden viisaisiin ja hyviin puheenvuoroihin. Haluan itse nostaa hallintovaliokunnan jäsenenä pari erityiskysymystä esille tästä hallintovaliokunnan mietinnöstä. Siinä kolmannessa kappaleessa kerrotaan, miten viime vuonna tietosuojavaltuutetun toimiston työmäärä tietyllä numerolla mitaten kolminkertaistui, eli tuli käsiteltäviä asioita niin paljon enemmän. Sitä edeltävässä kappaleessa kerrotaan siitä, että EU:n tietosuoja-asetuksen tultua voimaan sen heijastusvaikutukset suomalaiseen lainsäädäntöön ovat erittäin moninaiset, ja tässä todetaan näin, että kansallisen erityislainsäädännön mukauttaminen vastaamaan EU:n tietosuojasääntelyä on osittain edelleen työn alla. Sääntelykehikon valtava muutostyö ja sen seuraukset ovat näkyneet merkittävällä tavalla tietosuojavaltuutetun toimiston työssä, ja tämä tulee toimintakertomuksessa hyvin esille. Hallintovaliokunnan jäsenenä olen tässä ehkä 3 kuukauden aikana erittäin useasti jo ollut tilaisuudessa kuulemaan tietosuojavaltuutetun tai valtuutetun toimiston muun virkamiehen perusteltuja näkemyksiä näistä tilanteista, ja minusta edellä täällä käytetyssä puheenvuorossa nämä keskeiset ongelmat ovat tulleet jo osin käsiteltyä. Kysymyshän on pitkälti siitä, että digitaalisessa muodossa tällä hetkellä oleva tieto on synnyttänyt kokonaan uudenlaisia haasteita. Toisaalta kysymys on yksilön suojasta ja yksilön turvasta, toisaalta sillä, että tiedon paremmalla liikkuvuudella ja esimerkiksi viranomaisten välillä nopeutetulla tiedonkululla saadaan asioita kehitettyä myönteisellä tavalla. Toisaalta täällä on viitattu ja kerrottu myös siitä, että minkälaisia uusia liiketoimintamahdollisuuksia tämä on luonut. Edustaja Mäkelän puheenvuorossa, edustaja Mäkisalo-Ropposen puheenvuorossa, molemmissa tuli esille niitä kriittisiä näkökulmia, joita esimerkiksi tähän liiketoimintaan saattaa liittyä, ja näissä täytyy olla erityisen huolellisia. Itse olen myös sosiaali- ja terveysvaliokunnan jäsen, joten juuri nämä kysymykset, joihin edustaja Mäkisalo-Ropponen kiinnitti huomiota, tulevat nyt selvästi olemaan keskeinen työn kohde tässä lähivuosien aikana. Tämä kokonaisuus on selvästi vaikeasti hallittavissa, ihan niin kuin tuossa toimintakertomuksesta annetussa hallintovaliokunnan lausunnossa todettiin, ja uskon, että meillä tulee olemaan täällä eduskunnassa tähän liittyen aika suuri työ edessä lähivuosina, ja tämä haaste on tiedostettu. Edustaja Rantanen, Piritta. Joo, kiitos rouva puheenjohtaja, puhemies, anteeksi. En malttanut olla ottamatta osaa tähän keskusteluun, kun kanssa hallintovaliokunnan jäsenenä näitä asioita ollaan tässä nyt monta kuukautta pohdittu, ja tässä oli erinomaisen hyviä puheenvuoroja edustajilla aiemmin. Nimenomaisesti näitä edustaja Aittakummunkin mainitsemia kantapalveluja, alaikäisten lasten tietojen saantia ja sitten tässä niin kuin edustaja Mäkisalo-Ropponen ja Risikko näihin terveydenhuollon tietojen antoja, oikeus ja velvollisuus ja turvallisuus seikkoihin, niin en voi sairaanhoitajana todeta muuta kuin, että todella haasteellisessa viidakossa olemme näiden asioiden tiimoilta. Ja tässä tullaan tähän nimenomaiseen kysymykseen siitä, että milloin se tietosuoja on niin vahva, että ei ole oikeutta antaa sitä tietoa, vaikka vastuu esimerkiksi vanhemmilla joistakin seikoista olisi. Ja itse leskenä olen tähän asiaan törmännyt useampaankin kertaan siinä esimerkiksi pankkiasioita hoitaessa, että minulla on velvollisuus hoitaa lasteni asioita, mutta ei olekaan oikeutta saada niitä tietoja. Niin kyllähän me puhumme erittäin haasteellisista seikoista ja tulemme sitten tässä kohdassa vielä tuohon pankkilakiinkin ja justiin näihin, että esimerkiksi nettipankkitunnuksia ei alle 15-vuotiaat saa ja sitten sinä tarvitset niitä monessa niin kuin asiassa lasten asioita hoitaaksesi. Niin tämä on semmoinen moninainen verkko, jossa tarvitaan yhdenmukaisuutta ja vielä niin, että se olisi koko Suomessa, eikä vain niin, että se joku viranhaltija sitten päättää sen, että onko tämä nyt niin kuin, missä se raja missäkin asiassa menee. Ja tästä syystä tämä nimenomaisesti tietosuojavaltuutetun niin kuin rooli korostuu, ja se, että puhutaan nyt tietosuojavaltuutetun toimistossa, jossa on siis yksi tietosuojavaltuutettu ja 2 apulaistietosuojavaltuutettua, eli 3 hengen voimin pitää tällaista kokonaisuutta hallita niin kuin todella moninaisia seikkoja, niin
toivottavasti tässä salissa ja tässä talossa otetaan kaikissa valiokunnissa tämä asia huomioon, koska tämä koskettaa kyllä meitä kaikkia ja pidetään tämä resurssiasia ja nimenomaan tämä neuvonta ja ohjaus on siinä varmaan se kaikista oleellisin niin, että meidän viranhaltijoilla olisi kaikilla sektoreilla tiedossa se, mitkä on jokaisen oikeudet ja velvollisuudet. Edustaja Mäkisalo-Ropponen. Arvoisa puhemies, kiitos kaikille erinomaisista puheenvuoroista. Tämä on ollut hyvin tarpeellista ja hyödyllistä keskustelua. Ja edustaja Kautto muistutti meitä todella tärkeästä asiasta, koska väitän todellakaan, että kaikki kansalaiset eivät tiedä, missä kaikkialla omat tiedot liikkuvat ja miten niitä käytetään ja mihin niitä hyödynnetään. Digitalisaatiohan mahdollistaa paljon, mutta kyllä siihen liittyy myöskin riskejä, joita kaikki kansalaiset eivät todellakaan tiedä tai tiedosta. Meitähän voidaan seurata, meistä koko ajan liikkuu sitä paikkatietoa ja meistä tehdään monenlaisia profiileja koko ajan, joita sitten käytetään kaupallisissa tarkoituksissa. Ja tietosuojavaltuutetun resurssit eivät tällä hetkellä kyllä riitä ohjaukseen, neuvontaan ja viestintään sillä tavalla, kun olisi varmaankin tarpeen. Toki kansalaisten koulutus ja tiedottaminen kuuluu kouluille ja oppilaitoksille ja erilaisiin aikuiskasvatusorganisaatioihin ja myös medialle ja viranomaistahoille. Mutta sitten jos puhutaan viranomaisten tiedonsaannin turvaamisesta, eli juuri siitä, mistä me on puhuttu, esimerkiksi tämän lainsäädännön tulkinnasta, niin tämä asia olisi kyllä hyvä suunnitella tietosuojavaltuutetun taholta niin, että ohjaus olisi samanlaista, että joka paikassa Suomea olisi samanlainen ymmärrys siitä, että miten sitä lakia sovelletaan. Ja ihan tähän loppuun vielä, arvoisa puhemies, niin toivon, että edustaja Lindén, kun on siellä sosiaali- ja terveysvaliokunnassa, niin siellä pidettäisiin todella huolta, että kun siellä todennäköisesti tällä kaudella tullaan käsittelemään näitä erilaisia geenilainsäädäntöön liittyviä asioita, niin siellä voitaisiin pohtia myöskin sitä, että tarvitaanko me tällä hetkellä yhteiskunnassa ihan oma henkilö varmistamaan tämän geenitiedon suojaus, koska mun mielestä tietosuojavaltuutettu, niin onko hänellä sitä ymmärrystä, tietoa, mitä tarvitaan juuri tämän erityisen tietosuojan turvaamiseen. Niin tämä olisi varmaan semmoinen todella tärkeä asia nyt ihan lähivuosina, lähiaikoina päättää. Edustaja Kilpi. Arvoisa rouva puhemies, täällä on käyty erinomaisia puheenvuoroja tietosuojasta ja se on kyllä tärkeä aihe. Usein lainsäädäntö ei ole tiedonvaihdon este, vaan koulutuksen puute, niin kuin edustaja Auttokin tässä ansiokkaasti jo nosti esiin. Ja myöskin tämmöinen, kun ongelmia niin aiheuttaa myös tietynlainen pelko ja ylivarovaisuus. Elämme kuitenkin tämmöistä kantelumenettelyn kulta-aikaa, ja siitäkin olen itse omissa töissäni saanut kyllä oman osani. Ja itselleni on runsaasti kokemusta asiasta poliisityötehtävillä, jossa eri viranomaisten välillä salataan tietoa tarpeettomastikin ja siten vaikeutetaan asioiden hoitoa. Edustaja Risikko mainitsi, kuinka poliisi saattaa joutua menemään johonkin tilanteeseen tästä syystä usein liiankin vähäisillä tiedoilla. Sanoisin itse, että tilanne on varsinkin ensihoidon puolella huomattavasti huonompi. Ja siellä hyvin usein joudutaan todellakin menemään keikoille hyvin vähäisillä, käytännössä olemattomilla tiedoilla. Ja se, jos mikä vaikeuttaa merkittävällä tavalla hoitotoimia, viivästyttää hoitoa. Ja kuka tällaisesta menettelystä sitten kärsii lopulta? No kansalainen. Enkä usko millään, että se on lopulta se tarkoitus. Edustaja Risikko. Joo, arvoisa puhemies, aivan totta, täällä on tullut esimerkkiä siitä, että mitkä viranomaistaholla tulee esiin tällaista, että siinä on vaarana tapahtua jotain ja se on tällainen uhkatilanne. Mutta että kaiken kaikkiaan mä väitän, että ehkä tämä lainsäädäntö pitäisi vielä kerran perata. Tietosuojavaltuutettu sanoo aina, että mikään laki ei estä auttamasta. Mutta mä väitän, että ehkä niissä käytännöissä on sitten, ja mihin viittasi täällä edellinen puhujakin, että ehkä sitten niin kuin sen lain tulkinta, se vaatisi vähän sitä sellaista sanoitusta.
Tämähän tulee entistä vakavammaksi ja tärkeämmäksi meille tämä lainsäädännön perkaaminen ja sanoittaminen ja tulkinta, kun meille koko ajan tulee tällaisia uusia rekistereitä ja uusia tietovarantoja, aivan niin kuin genomitieto, meidän geenitieto kaiken kaikkiaan, mihin täällä on jo Mäkisalo-Ropponen esimerkiksi ansiokkaasti viitannut. Meille tulee koko ajan valtavasti tietoa ihmisistä, ja sitten meillä on myös valitettavasti tällä hetkellä se, että meillä yhdistellään väärin niin kuin eri lähteistä tietoja ja saadaan ne näyttämään aivan toiselta. Eli tämä tällainen valetietojärjestelmä, mikä nyt on hiljalleen kehittymässä. Ja siinäkin me tarvitsemme sitten sitä puuttumista. Onko meillä työkaluja riittävästi puuttua niihin, että on kaksi tietoa kahdesta eri rekisteristä, kahden eri ehkä ihmisenkin tiedot pahimmassa tapauksessa? Onko meillä mahdollisuus puuttua siihen, kun meillä on tämä tietosuoja? Kaikkiin tällaisiin pitää tulevaisuudessa varautua. Mutta se, miksi pyysin erityisesti puheenvuoron, oli se, että tuossa äsken omassa puheenvuorossani en muistanut kiittää. Siis tietosuojavaltuutetun toimisto vähillä resursseilla tekee valtavan paljon työtä, ja siitä heille suuri kiitos. Ja toivonkin, että kun sitä koko ajan sitä lisää sitä meiltä täältä tulee, sitä tietosuojan tarvetta, niin sitten se huomioitaisiin siellä resursseissa myöskin. Ja sitten myöskin se, että tätä jatkettaisiin myöskin päätöksentekijöiden ja tietosuojavaltuutetun yhteistyötä, mutta myöskin viranomaisten ja tietosuojavaltuutetun yhteistyötä siitä syystä, että näitä tulkintaongelmia saataisiin pois. Kiitos. Keskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy valiokunnan ehdotuksen kannanotoksi kertomuksen K15 näiltä valtiopäiviltä johdosta. Asia on loppuun käsitelty. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 6. asia. Käsittelyn pohjana on sivistysvaliokunnan mietintö 6 näiltä valtiopäiviltä. Nyt päätetään lakiehdotuksen sisällöstä ja mietinnön esittely valiokunnan puheenjohtaja Risikko. Nimi vaan ei ollut listalla. Olkaa hyvä. Arvoisa puhemies. Esityksessä siis ehdotetaan muutettavaksi opetus- ja kulttuuritoimen rahoituksesta annettua lakia. Valtioneuvosto on päättänyt lukiokoulutuksen yksikköhinnan vahvistamisesta 18 miljoonalla eurolla. Määrärahalisäys lukiokoulutuksen rahoitukseen toteutettaisiin pienentämällä lukiokoulutuksen keskimääräisestä yksikköhinnasta tehtävän vähennyksen määrää. Määrärahalisäys ehdotetaan tehtäväksi pysyvästi. Esitys liittyy valtion 2020 talousarvioesitykseen ja on tarkoitettu käsiteltäväksi sen yhteydessä. Ja tämä laki on tarkoitettu tulemaan voimaan 1.1.2020. No, valiokunta käsitteli tätä ja kuuli asiantuntijoita. Ja sivistysvaliokunta pitää erittäin hyvänä, että hallituksen esitys vahvistaa lukioiden rahoitusta pysyväisluonteisesti 18 miljoonalla eurolla. Teknisesti lisäys toteutetaan pienentämällä lukiokoulutuksen keskimääräisestä yksikköhinnasta tehtävää vähennystä. Valtion meno ja lukion yksikköhinnan vahvistaminen lisää vuosittain noin 7,5 miljoonaa euroa. Kuntien omarahoitusosuus lukion yksikköhinnan vahvistamisen määrärahalisäyksestä on noin 10,5 miljoonaa euroa. Kunnan osuus kasvaa 1,92 eurolla asukasta kohden. Nyt ehdotettu rahoituksen lisäys on valiokunnan saamien asiantuntija-arvioiden mukaan hyvin kannatettava, mutta valitettavasti edelleen riittämätön. Aikaisemmin tehtyjen säästöpäätösten vuoksi lukion kokonaisrahoituksesta vähenee edelleen noin 100 miljoonaa euroa vuosittain. Hallituksen esityksen perusteluista ilmenevistä syistä ja saamansa selvityksen perusteella sivistysvaliokunta pitää esitystä oikeansuuntaisena, tarpeellisena ja tarkoituksenmukaisena. Valiokunta puoltaa lakiehdotuksen hyväksymistä muuttamattomana. Arvoisa puhemies, lukioiden yksikköhinnan vahvistaminen toteutetaan siten, että rahoituksen lisäys 18 miljoonaa euroa otetaan huomioon lukiokoulutuksen keskimääräiseen yksikköhintaan opetus- ja kulttuuritoimen rahoituksesta annetun lain 23b-pykälän ensimmäisen momentin mukaan tehtävässä vähennyksessä. Uudistuksen tekninen toteutustapa on saanut asiantuntijoilta kiitosta. Edellä tarkoitettu vähennys muodostuu vuosina 2014 ja 2015 tehdyistä julkisen talouden säästöpäätöksistä. Vuoden 2013 ja vuoden 2014 arvioidun kustannustason tarkistusten tekemättä jättämisestä ja vuosien 2016, 2018 ja 2019 indeksikorotusta vastaavista säästöpäätöksistä.
Lukiokoulutuksen rahoitukseen on vuosina 2014–2019 kohdistunut kaiken kaikkiaan vuosittain noin 120 miljoonan euron säästötoimet. Valtion osuus rahoituksen perusteena olevien keskimääräisten yksikköhintojen ja keskimääräisten VOS-kustannusten välillä on usean vuoden ajan ollut noin 1000 euron ero. Hallituksen esityksen 23b-pykälän mukainen opiskelijakohtaisen yksikköhinnan vähennys vuonna 2020 on 996,13 euroa. Tämän suuruinen vähennys yksikköhinnasta tarkoittaa kokonaisuudessaan edelleen laskennallisesti 100 miljoonan euron rahoitusleikkausta lukiokoulutukseen vuonna 2020 verrattuna tilanteeseen ilman edellä todettuja säästöluontoisia vähennyksiä. Kunnat ovat suurin lukiokoulutuksen järjestäjä, sillä 87% lukio-opiskelijoista opiskelee kunnallisissa lukioissa. Lukiokoulutuksen kokonaiskustannukset olivat 784 miljoonaa euroa vuonna 2018. Asiantuntijalausunnon mukaan valtion yksikköhinnasta tekemien vähennysten jälkeen kunnat vastaavat jo kolmesta neljäsosasta järjestämänsä lukiokoulutuksen kokonaisrahoituksen valtion rahoitusosuuden ollessa enää neljänneksen. Uusi lukiolaki on tullut voimaan 1.8.2019. Lukiokoulutuksessa tapahtuvat muutokset, kuten uudistuneet opetussuunnitelman perusteet, panostaminen opiskelijoiden hyvinvointiin ja opinto-ohjaukseen sekä yhteistyön toteuttaminen korkeakoulujen ja työelämän kanssa, edellyttävät riittäviä resursseja järjestäjiltä ja tämän mahdollistavan rahoitusjärjestelmän. Ylioppilastodistuksen painoarvon nostaminen korkeakoulujen valinnoissa lisää osaltaan myös paineita lukiokoulutuksen laadukkaalle järjestämiselle, jotta opiskelijoille voitaisiin taata koko maassa tasavertaiset mahdollisuudet jatko-opintoihin. Sivistysvaliokunta korostaa, että valtion osuus rahoituksen perustana olevien yksikköhintojen tulee olla sellaisella tasolla, että ne takaavat riittävän perusrahoituksen ja sitä kautta vakaan ja laadukkaan lukiokoulutuksen sekä mahdollisuuden toteuttaa edellä esityt koulutuksen laadulliset kehittämistarpeet aikaisempien vaatimusten lisäksi. Valiokunta pitää ensiarvoisen tärkeänä, että tulevina vuosina voidaan kokonaan luopua lukiokoulutuksen yksikköhintoihin tehtävistä vähennyksistä, mikä edellyttää noin 100 miljoonan euron lukuista rahoituslisää lukiokoulutukseen. Arvoisa puhemies, hallitusohjelmassa on tavoitteena oppivelvollisuus iän nosto 18 ikävuoteen. Siinä yhteydessä joudutaan arvioimaan tasapuolisesti koko toisen asteen koulutuksen kehittämistarpeita ja koulutuksen kustannusrakennetta hyvin tarkkaan. Oppivelvollisuuden pidentäminen tulee niin lukiokoulutuksen kuin ammattikoulutuksen kohdalla edellyttämään merkittäviä lisäpanostuksia koulutuksen rahoitukseen. Sivistysvaliokunta pitää erittäin tärkeänä, että lukiokoulutuksen nykyinen selkeä rahoitusvaje korjataan poistamalla yksikköhinnasta tehdyt vähennykset ennen kuin lähdetään sitovasti arvoimaan oppivelvollisuusuudistukseen tarvittavia lisärahoitusta. Vaarana on muutoin, että liian nopeasti toisiaan seuraavat muutosten toimeenpanon myötä rahoitusvaje jää korjaamatta ja voi jopa tosiasiallisesti kasvaa, kun otetaan huomioon toiminnalla esitetyt kasvavat laadulliset vaatimukset. Opetus- ja kulttuuriministeriön asettaman lukiokoulutuksen rahoitusvaihtoehtotyöryhmä toteaa 8.10.2019 julkaisemassaan raportissa, että lukiokoulutuksen rahoituksen tulee olla vakaa ja ennakoitava. Työryhmän mukaan lukiokoulutuksen tulee suunnata riittävät taloudelliset voimavarat lakisääteisten tehtävien hoitamiseen. Rahoituksen jakojärjestelmän tulisi työryhmän näkemyksen mukaan perustua jatkossakin selkeisiin laskennallisiin kriteereihin, olla läpinäkyvää ja ylläpitäjäneutraalia. Raportissa todetaan, että lukiokoulutuksen rahoitusmalli olisi mahdollista kehittää siten, että se ottaa huomioon nykyistä paremmin erilaiset toimintaympäristöt. Sivistysvaliokunta pitää tärkeänä, että lukion rahoitusmallin tarkastelua jatketaan edelleen. Asiantuntijakuulemisessa on noussut esiin ajatus siirtymisestä nykyisestä pienlukiolisän käytöstä kohti järjestelmää, jossa turvataan lukiokoulutuksen valtakunnallinen ja alueellinen saatavuus. Asiantuntijalausunnoissa on esitetty, että nykyinen pienlukioiden rahoitusmalli voi osin vaikeuttaa perusteltujen rakennemuutosten tekemistä varsinkin alueilla, joissa väestökehitys on ikäluokkien pienenemisen tai poismuuton vuoksi haastavaa. Pienissä kunnissa yläaste ja lukio toimivat usein yhdessä, milloin samat opettajat opettavat molemmissa. Saavutettavuutta arvioitaessa on tällöin voitava ottaa huomioon lukion merkitys alueen koko koulutustarjonnalle.
Sivistysvaliokunta pitää tärkeänä, että saavutettavuuskriteeri sisällytettäisiin osaksi lukion rahoitusjärjestelmää ja pitää toivottavana, että tämän suuntainen uudistus toteutetaan jopa ennen laajempaa rahoitusjärjestelmän uudistamista. Arvoisa puhemies, vielä rahoituslain 24 pykälän toinen momentti mahdollistaa yksikköhinnan harkinnanvaraisen korottamisen. Korotukseen on saanut vuosittain noin 30 koulutuksen järjestäjää. Ne ovat edelleen erityisen pieniä harvaan asutuilla alueilla sijaitsevia koulutuksen järjestäjiä, lukiokoulutusta järjestäviä kansanopistoja, pieniä suomenkielisten alueiden sisällä sijaitseviä yksityisiä ruotsinkielisiä koulutuksen järjestäjiä tai koulutuksen järjestäjiä, joiden opiskelijamäärät vähenevät. Näiden tahojen todelliset järjestämisen kustannukset ovat usein rahoituksen perusteena olevia keskimääräisiä kustannuksia selvästi korkeammat. Korotuksiin käytettävien rahoituksen kokonaismäärä on ollut noin 2–3 miljoonaa euroa. Sivistysvaliokunta pitää erittäin tärkeänä, että mahdollisuus yksikköhinnan harkinnanvaraiseen korottamiseen säilyy kuitenkin edelleen. Ja valiokunnan päätösehdotushan on yksi ehdotus meillä oli, että eduskunta hyväksyy muuttamattomana hallituksen esitykseen 35/2009 sisältyvän lakiehdotuksen. Ja tähän mietintöön sisältyy myös yksi vastalause, josta sitten myöhemmissä puheissa. Mutta kaiken kaikkiaan erinomaisen hyvä keskustelu ja kyllä selvästi oli halu kehittää lukiokoulutusta. Kiitos. Sitten edustaja Multala. Olkaa hyvä. Arvoisa rouva puhemies. Tosiaan kokoomuksen eduskuntaryhmän sivistysvaliokunnan jäsenet jättivät valiokunnan mietintöön vastalauseen. Kannatamme sinänsä kyllä tätä lukiokoulutuksen yksikköhinnan vahvistamista ja tietenkin toivomme, että lukiokoulutuksen rahoitus kehittyy myös tulevaisuudessa positiivisesti. Vastalauseemme kuitenkin perustui siihen, että kun valiokuntakuulemisissa asiantuntijat lähes yksimielisesti nostivat siellä esiin tarpeen paitsi uudistaa rahoitusjärjestelmää kokonaisuutena, myös sille, että tätä pienten lukioiden lisää pitäisi muuttaa, tai sitä olisi valmiutta muuttaa jo tässä vaiheessa saavutettavuus lisäksi. Asiantuntijakuulemisessa tuotiin esiin sitä erityisesti, että tällä hetkellä, kun kyse on nimenomaan pienten lukioiden lisästä, niin se saattaa kannustaa myös kasvukeskuksissa siihen suuntaan, että lukiot eivät välttämättä ole tarkoituksenmukaisen kokoisia, vaan tässä olisi nimenomaan tarkoituksena ollut ja tulisi olla se, että lukiokoulutus on joka puolella Suomea saavutettavaa, ja sen vuoksi tämä muutos tähän suuntaan olisi erittäin kannatettavaa. Katsomme myös, että lukiokoulutuksen rahoitus olisi hyvä uudistaa kokonaisuutena ja sen lisäksi varmistaa se, että lukiokoulutuksen rahoitus vastaa siitä aiheutuvia kustannuksia. Kuten tuossa valiokunnan puheenjohtaja Risikon esittelemässä mietinnössä hyvin kävi ilmi, kunnat vastaavat tällä hetkellä jo hyvin suurelta osin lukiokoulutuksen kustannuksista. Ja sekin on hyvä huomata, että rahoituslain mukaan tässäkin esityksessä suuremman osan maksavat tästä korotuksesta kunnat, vaikka se kokonaiskorotus onkin 18 miljoonaa euroa. Tämän vuoksi esitimme valiokunnassa myös sitä, että kun täällä puhutaan oppivelvollisuusiän nostamisesta ja kuulimme asiantuntijakuulemisessa myös siihen liittyen huolenaiheita, että ovatko siihen riittävät resurssit varattuna, kun hallitus on varannut siihen 107 miljoonaa euroa uusiin velvoitteisiin ja samanaikaisesti lukiokoulutuksen rahoitusvaje on 100 miljoonaa euroa. Tämän vuoksi me ehdotimme, että yksi valiokunnan mietinnön kappaleista olisi korvattu seuraavalla tekstillä. Hallituskauden merkittävin uudistustavoite on oppivelvollisuusiän nosto 18 ikävuoteen. Oppivelvollisuusiän pidentäminen ei kuitenkaan ole vaikuttavin tapa puuttua lasten ja nuorten syrjäytymiseen ja koulupudokkuuteen. Tarvitsemme sen sijaan oikea-aikaista tukea sekä panostuksia aina varhaisista vuosista lähtien. Toisen asteen koulutuksen laadun varmistaminen edellyttää lisäresursseja nykyisiin toimintoihin, kuten mietinnössä todetaan. Hallitus on panostamassa 107 miljoonaa uusiin velvoitteisiin korjaamatta vanhoja rahoitusvajeita. Ja tähän muutosesitykseen yhtyi myös perussuomalaisten sivistysvaliokunnan
edustajat. Nyt tulevassa valmistelussakin vakava toiveemme on, että tämä asiantuntijakuulemisessa esiin tullut huoli otetaan vakavasti ja varataan riittävät resurssit lukiokoulutuksen järjestämiseen. Sillä jos edetään siihen suuntaan, että tämä 107 miljoonaa euroa vain on käytettävissä, se tulee johtamaan todennäköisesti siihen, että sen materiaalimaksuihin tarvittava resurssi joudutaan irrottamaan lukiokoulutuksen laadusta, eli opettajaresursseista ja mahdollisista muista lukiokoulutuksen varsinaiseen laatuun vaikuttavista rahoitusmomenteista. Tämän vastalauseen varsinainen lausumaehdotus kuului näin. Eduskunta edellyttää, että valtioneuvosto valmistelee lukiokoulutuksen rahoitusjärjestelmän kokonaisuudistuksen. Valmistelun yhteydessä on muun muassa arvioitava, voidaanko pienten lukioiden lisä muuttaa lukiokoulutuksen saavutettavuus lisäksi. Uuden rahoitusmallin on oltava ennakoitava ja rahoituksen on vastattava paremmin lukiokoulutuksesta aiheutuvia todellisia kustannuksia. Toivommekin, että nyt kun tämä lukiokoulutuksen rahoituksen parannus, ehdoton parannus ja sitä kiitämme, tulee voimaan, niin jatkossa kuitenkin edelleen hallitus edistäisi sitä, että lukiokoulutuksen rahoitus uudistettaisiin kokonaisuudessa, eikä lukiokoulutuksen laadun parantaminen ja rahoituksen parantaminen jäisi tähän esitykseen. Tästähän oli tämmöinen työryhmä, joka tosiaan ei tehnyt sitten minkäänlaista ehdotusta. Siellä oli erilaisia ehdotuksia käsiteltävänä, mutta siellä on hyvä pohjatyö tehtynä, jonka pohjalta työtä voisi nyt hyvin jatkaa, ja tätä lämpimästi toivomme. Edustaja Kivisaari. Kunnioitettu rouva puhemies. Tärkeä asia tosiaan, ja yritän tässä sinne lehtereille katsoa, että onko siellä juuri lukiolaisia lehterillä. Aivan mahtavaa ja tervetuloa. Te olette niin sanotusti ajan hermolla. Kunnioitan ja arvostan sitä suuresti. Valtioneuvosto on päättänyt esittää lukiokoulutuksen yksikköhinnan vahvistamiseksi 18 miljoonalla eurolla. Määrärahan lisäys lukiokoulutuksen rahoittamiseen toteutettaisiin pienentämällä lukiokoulutuksen keskimääräistä yksikköhinnasta tehtävän vähennyksen määrää. Määrärahan lisäys ehdotetaan pysyväksi. Tällä esityksellä toteutetaan hallitusohjelman tavoitetta vahvistaa lukiokoulutuksen laatua sekä uuden lukiolain toimeenpanoa. Määrärahan lisäyksellä tuetaan lukiokoulutuksen järjestäjien mahdollisuuksia toteuttaa nykyistä laajemmin lukion syventäviä ja soveltavia kursseja ja siten opiskelijoiden osaamispohjaa jakamalla kursseja opiskelijamääriltään nykyistä pienempiin ryhmiin. Aivan kuten valiokunnan puheenjohtaja totesi, myös sivistysvaliokunta pitää erittäin hyvänä, että hallituksen esitys vahvistaa lukioiden rahoitusta pysyväisluonteisesti 18 miljoonalla eurolla. Valtion menoja lukion yksikköhinnan vahvistaminen lisää vuosittain noin 7,5 miljoonaa euroa. Kuntien oma rahoitusosuus lukion yksikköhinnan määrärahan lisäyksestä on noin 10,5 miljoonaa euroa. Nyt ehdotettu rahoituksen lisäys on valiokunnan asiantuntija-arvioiden mukaan hyvin kannatettava, mutta edelleen riittämätön. Toisin sanoen, olemme oikealla tiellä, mutta emme vielä perillä. On selvää, että valtionosuusrahoituksen yksikköhintojen tulee olla sellaisella tasolla, että ne takaavat riittävän perusrahoituksen ja sitä kautta vakaan ja laadukkaan lukiokoulutuksen. On myös ensiarvoisen tärkeää, että tulevina vuosina voidaan jatkaa nyt valittua lukiokoulutusta tukevaa linjaa, jossa lukiokoulutuksen yksikköhintoihin tehtäviä vähennyksiä kavennetaan. Tavoite on mittava ja edellyttää kokonaisuudessaan noin 100 miljoonan euron suuruista rahoituslisää
lukiokoulutukseen. Nyt aloitettu polku on oikeansuuntainen käännös parempaan tulevaisuuteen. Puhemies! Hallituskauden merkittävin uudistustavoite on oppivelvollisuusiän nosto 18 ikävuoteen. Siinä yhteydessä joudutaan arvioimaan tasapuolisesti koko toisen asteen koulutuksen kehittämistarpeita ja koulutuksen kustannusrakennetta. Oppivelvollisuuden pidentäminen tulee niin lukiokoulutuksen kuin ammattikoulutuksenkin kohdalla edellyttämään lisäpanostuksia koulutuksen rahoittamiseen. Asiantuntijakuulemisessa on noussut esiin myös ajatus siirtymisestä nykyisestä pienlukiolisän käytöstä kohti järjestelmää, jolla turvataan voimakkaammin lukiokoulutuksen valtakunnallinen ja alueellinen saatavuus. Pienissä kunnissa yläkoulu ja lukio toimivat usein yhdessä, jolloin samat opettajat opettavat molemmissa. Saavutettavuutta arvioitaessa on tällöin voitava ottaa huomioon lukion merkitys koko alueen koulutustarjonnalle. Olisi siis viisasta, että saavutettavuuskriteeri sisällytettäisiin osaksi lukion rahoitusjärjestelmää. Arvoisa puhemies, kiitän hallitusta siitä, että se on astelemassa ryhdikkäästi paremman lukiokoulutuksen puolesta. Tämä on suunnanmuutos, joka osoittaa tahtoa ja tilannetajua. Lukiokoulutuksen haasteet niin rahoituksen, rakenteiden kuin sisältöjen osalta kuitenkin jatkuvat, eikä tässä kohtaa kukaan voi julistautua asentoon, että maailma olisi saatettu valmiiksi. Lukiokoulutus on aivan keskeinen suomalaisen sivistyksen kulmatolppa. Lukiossa vaeltaa juuri lehtereillä olevia kirkassilmäisiä, kirkasotsaisia nuoria, jotka luottavaisina suuntaavat kohti tulevaisuutta. Meidän tehtävämme täällä eduskunnassa on ponnistella, että näitä askelia seuraa valveilla oleva eduskunta. Edustaja Autto. Arvoisa rouva puhemies, monesti kokeneet henkilöt sanovat, että eivät ole ensimmäistä kertaa pappia kyytissä, mutta nyt täytyy sanoa, rouva puhemies, että ensimmäistä kertaa olen täällä nyt kannattamassa ja kannatan edustaja Multalan tekemää vastalauseen mukaista lausumaehdotusta sekä tätä ehdotusta näitä lain perusteluja koskien, niin menihän tämä nyt oikein. No, tehdään toisessa käsittelyssä, että vielä ehtii myöhemminkin. Aha, no niin. No joka tapauksessa ne oli erinomaiset, niin nyt varmastikin tässä ensimmäisessä käsittelyssä, kun ollaan tätä sisältöä, lain sisältöä käsittelemässä, niin ehkä tähän ei sitten vielä ole mitään konkreettista ehdotusta, mutta haluan kuitenkin tästä lain sisällöstä puhua, arvoisa rouva puhemies. Ja tosiaan on hienoa, että tässä nyt tällä tavalla hallituksen ja opposition yhteisen keskustelun kautta voimme tosiaan löytää näitä oikeita tapoja tässä isänmaata palvella sitten, koska kun puhumme koulutuksesta, niin se on varmasti se isänmaan tulevaisuuden tärkein kulmakivi. Suomi on noussut maailman menestyneimmäksi maaksi nimenomaan siksi, että meillä on aina ymmärretty panostaa koulutukseen. Koulutukseen on itse asiassa panostettu enemmän kuin mitä meillä on ollut varaa panostaa, mutta juuri sen vuoksi, että on panostettu, niin Suomesta on tullut maa, jota kun maailmalta tänne päin katsotaan, niin katsotaan maailman parhaana maana. Ja näitä panostuksia on syytä jatkossakin jatkaa, ja on oikein, että nyt myös tällä lakimuutoksella 18 miljoonaa euroa sitten lisää lukiokoulutukseen panostetaan, kun tätä yksikköhintaa vahvistetaan. Arvoisa herra puhemies, Suomen koulutuksen aivan erityinen ylpeyden aihe on ollut peruskoulu. Ja peruskoulua arvostetaan maailman parhaana instituutiona. Ja niin kuin täällä on hyvissä puheenvuoroissa jo käyty läpi, niin monilla paikkakunnilla ympäri Suomen peruskoulun yläluokkien
hyvä aineenopetus tapahtuu juuri niiden samojen maailman parhaiden opettajien toimesta, jotka myös sitten lukiossa opettavat näitä vastaavia aineita. Ja tämän vuoksi tämä lukioiden ja peruskoulun yläluokkien kohtalon yhteys on erittäin tärkeä osa tätä suomalaista peruskoulun menestystarinaa, jossa jokainen suomalainen lapsi, riippumatta omasta sosiaalisesta taustastaan tai siitä, missä päin maata perhe asuu, niin pääsee maailman parhaan koulutuksen piiriin ja saa hyvän pohjan jatko-opinnoilleen. Ja tästä haluamme pitää kiinni tulevaisuudessakin, ja siksi tämä kokoomuksen esittämä vastalause, tai paremminkin kehittämisehdotus siitä, että kiirehdittäisiin sitä, että lukion saavutettavuus tulisi rahoituskriteeriksi, niin on äärimmäisen tärkeää sen kannalta, että nimenomaan joka puolella maata tasokas lukiokoulutus saadaan turvattua. Ja toisaalta sitten taas niillä paikkakunnilla, joissa tosiaan on enemmän nuoria ja enemmän oppilaitoksia, niin pystytään myös sitten järkevää rakenteellista kehittämistä tekemään, kun rahoituskriteerit eivät ainakaan ole sitten esteenä. Eli siksi tämä kokoomuksen esitys tästä saavutettavuusrahoituskriteeriksi on mielestäni erittäin kannatettava ja kiirehdittävä. Ja arvoisa puhemies, vielä lyhyesti myös tästä oppivelvollisuuden pidentämisestä. Olen samaa mieltä kuin edellä edustaja Multala hyvin puhui, että oppivelvollisuuden pidentäminen itsessään ei ole ratkaisu nuorten syrjäytymisongelmaan, joka sinänsä on vakava asia ja asia, johon tämän salin tulee yhdessä pureutua. Meidän pitää erityisesti panostaa siihen, että siinä vaiheessa, kun ollaan toisella asteella, niin nuorella on jo niin sieltä varhaiskasvatuksesta esikoulun kautta kuin sitten peruskoulun kautta ja tietysti ennen kaikkea kodeista sellaiset eväät elämään, että siinä vaiheessa koulunkäynti maistuu, halutaan oppia valmiuksia entisestään sitten jatkokouluttautua ja ei pitäisi olla kenellekään pakko mennä toisen asteen opintoihin, vaan se pitäisi olla haluttu mahdollisuus ja nämä valmiudet sen ymmärtämiseksi pitää olla kunnossa ja tässä mielessä itse näkisin ja kokoomus näkee, että panostukset tulisi suunnata sinne varhaisempiin vuosiin, jotta jokainen nuori on mukana yhteiskunnassa siinä vaiheessa, kun ollaan sitten siinä iässä, että ollaan hakeutumassa toisen asteen opintoihin. Edustaja Hyrkkö. Arvoisa puhemies, lukiolla on ihan erityinen paikka sydämessäni. Päättäjänä pitää aina olla vähän varovainen muistelemaan omia opiskelu- tai kouluaikoja, mutta ihan hieman rohkenen sitä tehdä. Omista lukioajoista parhaiten jäivät mieleen seikkailut niin uusien ihmisten kuin matemaattisten yhtälöidenkin parissa, taitavien opettajien sytyttämä innostus, yhteenkuuluvuuden tunne, itsensä ylittäminen. Toisaalta muistan hyvin myöskin ne vaikeat hetket hukassa olemisen ja jännityksen tulevaisuudesta. Sittemmin olen päässyt myös työkseni edistämään lukiolaisten hyvinvointia ja laadukasta lukiokoulutusta sekä muun muassa käynnistämään tätä tänään julkaistua historian ensimmäistä lukiolaisbarometria. Samankaltaisia tarinoita ja muistoja löytyy tämän päivän lukiolaistenkin keskuudesta, mutta ikävä kyllä, me tiedämme myös, että yhä useampi lukiolainen kokee vakavaa stressiä ja uupuu, ja siihen tarvitaan muutos. Tuo tänään julkaistu lukiolaisbarometri kertoo, että peräti 40% vastaajista kokee, että opiskelu lukiossa on henkisesti raskasta, tytöt vielä poikia useammin. Aiemmin syksyllä julkaistun kouluterveyskyselyn mukaan lukiolaisista lähes 40% on kuluneen vuoden aikana ollut huolissaan omasta mielialastaan. Työterveyslaitoksen mukaan työhyvinvointi ennustaa yleistä mielenterveyttä. Työhyvinvoinnin parantaminen ja yksilöllisten voimavarojen huomiointi työpaikoilla tukevat työntekijöiden jaksamista. Ihan vastaavasti myös hyvinvointi oppilaitoksissa on aivan keskeistä opiskelukyvyn ja opiskelijoiden mielenterveyden näkökulmasta.
Kouluviihtyvyys, yhteisöllisyys ja yksilöllinen tuki auttavat vahvistamaan mielen hyvinvointia jo ennen kuin ongelmat syvenevät tai syntyvät ensinkään. Jo hyvinvoinnin, mutta tietenkin myös koulutuksen laadun näkökulmasta on olennaista, että lukioissa on riittävät voimavarat ja työkalut koulutuksen toteuttamiseen, opiskelijoiden tukeen ja sen lukioyhteisön rakentamiseen. Arvoisa puhemies, lukion rahoitusjärjestelmä ei ole maailman yksinkertaisin, sillä rahaa tulee useammasta kanavasta ja tänään on tietysti keskeisintä puhua siitä valtion kohdentamasta rahoituksesta lukioille. Ehkä erityisesti siitä osasta järjestelmää, joka on johtanut lukiokoulutuksen rahoituksen nakertamiseen vuosien varrella. Kun lukion rahoitus perustuu vahvasti aiempien vuosien toteutuneisiin kustannuksiin, johtavat kerran tehdyt säästöt tosiasiallisesti lisäsäästöihin, ellei tilanteeseen puututa. Koulutuksen rahoitukseen on vuosina 14-19 kohdistunut kaiken kaikkiaan vuosittain noin 120 miljoonan euron säästötoimet. Samaan aikaan kuntien osuus lukiokoulutuksen rahoituksesta on kasvanut ja valtion puolestaan kaventunut. Sivistysvaliokunta on pitänyt ensiarvoisen tärkeänä, että tulevina vuosina voidaan kokonaan luopua lukiokoulutuksen yksikköhintoihin tehtävistä vähennyksistä, mikä edellyttää noin 100 miljoonan euron suuruista lisärahoitusta lukiokoulutukseen. Ja pidän erittäin tärkeänä, että tässä salissa löytyisi sellainen yhteinen sitoumus, että sitä kohti pyritään tulevien vaalikausien aikana. Yksi tämän hallituskauden isoimmista koulutusuudistuksista on oppivelvollisuusiän nostaminen 18 ikävuoteen, jonka tavoitteena on varmistaa, että ihan jokainen nuori saa toisen asteen koulutuksen sekä riittävät tiedot ja taidot elämään ja elinikäiseen oppimiseen. On tärkeää varmistaa, että tämän uudistuksen hyvät tavoitteet eivät vesity toisen asteen koulutuksessa olevien rahoitusvajeiden myötä. Ja tähän on myös sivistysvaliokunta mietinnössään kiinnittänyt huomiota. Lukion rahoitusjärjestelmä kaipaa muutenkin uudistamista. Leikkurit tulee tietenkin poistaa, jotta lukion rahoitus vastaa paremmin nykyisiä kustannuksia. Lisäksi on paikallaan pohtia siirtymistä pienten lukioiden lisästä saavutettavuuskorotukseen, jolla kenties voitaisiin paremmin turvata lukiokoulutuksen valtakunnallinen ja alueellinen saavutettavuus. Tässä kenties voitaisiin edetä jo ennen sitä koko rahoitusjärjestelmän uudistusta, joka sekin on tarpeellinen, osana hallitusohjelmaan kirjattua lukion laadun ja saavutettavuuden vahvistamista. Samassa yhteydessä toivon, että tutkitaan myöskin valtakunnallisen opiskelijapalautejärjestelmän rakentamista lukion puolelle ammatillisen koulutuksen tapaan. Arvoisa puhemies, lukioissa otetaan käyttöön uudet opetussuunnitelmat syksyllä 2021. Ehkä parasta on se, että lukiolaisten hyvinvointiin panostetaan niiden myötä entistä enemmän. Seuraava vaihe on paikallisten opetussuunnitelmien rakentaminen. Toivottavasti siinä työssä löydetään keinoja vähentää pirstaleisuutta ja sisältöähkyä, josta lukiolaiset ovat olleet huolissaan. Olennaista on varmistaa, että joka puolella Suomea ne lukiolaisuuden kovimmat kokemusasiantuntijat, eli lukiolaiset itse, ovat tiiviisti mukana paikallisten opetussuunnitelmien laatimisessa. Kohtuullisen työmäärän, innostavan opetuksen ja mielekkäiden sisältöjen lisäksi lukiolaisten hyvinvointi edellyttää laadukasta opinto-ohjausta, tarvittaessa erityistä tukea sekä apua elämän vaikeissa tilanteissa. Tähän työhön ja entistä tiiviimmäksi osaksi lukioyhteisöä tarvitaan mukaan myöskin psykologit ja kuraattorit. Siksi hallitusohjelman linjaus opiskeluhuollon sitovasta mitoituksesta toisen asteen koulutukseen tulee todella tarpeeseen. Lukiolaisten jaksamiseen, stressiin ja vaikkapa ihmissuhdepulmiin on pystyttävä reagoimaan jo ennen kuin niitä ongelmia kasautuu. Vastaavasti tulisi harkita myös opinto-ohjaajien mitoituksen säätämistä, jotta jokaiselle olisi aidosti tarjolla yksilöllistä tukea siinä elämän tärkeässä nivelvaiheessa. Arvoisa puhemies, lopuksi vielä. Lukioiden uudistusvauhti on ollut viime vuosina melko kova. On tietenkin hyvä ja tarpeen, että lukiokoulutus uudistuu vastaamaan tulevaisuuden tarpeita, mutta olennaista on myös pitää huolta siitä, että nämä uudistukset ehditään toteuttaa ja arvioida huolellisesti. Nyt on tärkeää tukea lukioyhteisöjä uudistusten läpiviemisessä ja hyvinvoinnin vahvistamisessa kautta linjan. Toivon mukaan saamme myöskin tulevina vuosina lukiolaisbarometrin kautta tukea tähän työhön ja sen arviointiin. Nyt käsiteltävänä oleva hallituksen esitys on valtavan tärkeä ensimmäinen askel lukiokoulutuksen rahoitustilanteen korjaamisessa.
Työtä riittää tehtäväksi, mutta hallitus ansaitsee suuren kiitoksen siitä, että suunta vihdoin kääntyy. Koulutusleikkausten aikakaudesta siirrytään koulutuksen ja sivistyksen uuden arvostuksen aikaan. Kiitos. Edustaja Aittakumpu. Arvoisa puhemies, aivan kuten edustaja Hyrkkö totesi, tämä on hyvä alku lukiokoulutuksen ja laajemminkin koulutuksen vahvistamisessa. Lukiokoulutuksella on hyvin vahva merkitys sitten jatko-opinnoissa. Itse en ole lukiota käynyt, menin avoimen yliopiston kautta yliopisto-opintoihin, mutta lukiokoulutuksen merkitys tulee jatkuvasti esille myöskin omassa elämässäni ja siitä paljon puhutaan lähipiirissä. Olemme tänään kuulleet monia hyviä todistuksia siitä, miten tärkeää on se, että meillä on laadukas ja vahva lukiokoulutus ja koulutus ylipäätäänkin. Sillä on valtava merkitys meidän lasten ja nuorten ja sitä kautta koko yhteiskunnan hyvinvointiin. Tämän hallituksen lakiesityksen takana on hyvin kaunis tavoite, jonka me sovimme hallitusneuvotteluissa ja pidämme sitä myöskin keskustassa erittäin tärkeää, että me kaikilta asteilta vahvistamme koulutusta. Tällä ehdotetulla määrärahalisäyksellä tuetaan lukiokoulutuksen järjestäjien mahdollisuuksia tarjota ja toteuttaa nykyistä laajemmin lukion syventäviä ja soveltavia kursseja. Lapsen ja nuoren hyvinvoinnin lähtökohta, jos ajattelee aivan sitä, että mistä se lapsen ja nuoren hyvinvointi lähtee, niin se lähtee kodista. Ja koulutuksella me voimme sitä hyvin merkittävästi tukea, ja siksi pidän erittäin merkittävänä sitä, että hallitus on päättänyt tukea vahvasti sekä perheiden hyvinvointia siellä kotona, että myöskin sitten koulutusta, mikä tulee tässä esityksessä konkreettisesti nyt sitten esiin. On tärkeää, että lapsille ja nuorille taataan tasaveroiset koulutusmahdollisuudet koko maassa, ja siksi on hienoa, että sivistysvaliokunta kiinnittää mietinnössään huomiota siihen, että on tärkeää turvata lukiokoulutuksenkin valtakunnallinen ja alueellinen saatavuus. Toivon, että tämä hyvä askel ja hyvä alku omalta osaltaan tukee meidän nuorten hyvinvointia ja sitä kautta palvelee koko meidän isänmaatamme. Edustaja Kiljunen. Arvoisa herra puhemies, koulutuksen ja osaamisen vahvistaminen on tämän hallituksen yksi tärkeimmistä tavoitteista. Ilman osaamisen vahvistamista emme myöskään onnistu niissä työllisyystavoitteissa, joita olemme asettaneet. Tähän liittyy myös tänä päivänä käsittelyssä oleva hallituksen esitys lukiorahoituksesta. Kuten täällä on monissa edellisissäkin puheenvuoroissa todettu, hallituksen esitys on oikeansuuntainen, mutta riittämätön. Hallituksen esitys vahvistaa lukioiden rahoitusta 18 miljoonalla eurolla. Lukiorahoitusta ja sen yksikköhintaa on kuitenkin leikattu vuosina 2014–2019 yhteensä 120 miljoonaa. Ja se on näkynyt myös lukiokoulutuksen kehittämisessä paikallisilla tasoilla. Vähennys muodostuu vuosina 2014 ja 2015 tehdyistä julkisen talouden säästöpäätöksistä, vuoden 2013 ja vuoden 2014 arvioiden kustannustason tarkistuksen tekemättä jättämisestä ja vuosien 2016, 2018 ja 2019 indeksikorotusta vastaavista säästötoimista. Eli voitaneen todeta, että lukiokoulutuksen valtionosuuskustannukset ovat nyt vuosina 2017 olleet vajaa 700,7 miljoonaa euroa. Näiden kustannustietojen pohjalta on muodostunut sitten myös rahoituslaki 23 pykälän mukainen lukiokoulutuksen keskimääräinen vuosittainen yksikköhinta 6305,44 € vuodelle 2020. Jos tätä leikkausta ei olisi tehty, eli olisimme edenneet sillä toivottavalla tavalla,
niin tämä yksikköhinta olisi 7301,57 euroa. Ja kuten valiokunnassa me olemme käyneet keskustelua, niin meidän tavoitteena on, että me pystyisimme siirtymään sellaiseen järjestelmään, että tämä leikkuripykälä voitaisiin pikkuhiljaa poistaa käytöstä ja me voisimme siirtyä oikeisiin laskelmiin ja oikeisiin yksikköhintoihin. Kuten valiokunnan mietinnössäkin todetaan, tavoitteena tulee olla, että lukiokoulutuksen nykyinen rahoitusvaje korjataan poistamalla yksikköhinnasta tehtävät vähennykset. Tämä on tärkeää, kun arvioimme koko toisen asteen koulutusta ja sen uudistamista ja siihen liittyvää rahoitusta. Asiantuntijakuulemisissa nousi esille myös, että nykyinen pienlukioiden rahoitusmalli voi vaikuttaa koulutuksen liittyvään rakennemuutoksiin, jotka tehdään eri alueilla ja varsinkin niillä alueilla, joissa väestökehitys ja ikäluokkien pieneneminen tuo haasteita. Koulutuksen turvaaminen alueilla pienissä kunnissa yläkoulu ja lukiokoulu toimivat tiivissä yhteistyössä. Jos lukiokoulutus tullaan poistamaan tältä alueelta, voi se vaikeuttaa myös yläkoulun toimintaa, jonka takia kun me uudistamme kouluverkkoa ja teemme rakenneuudistuksia näillä alueilla, niin meidän pitää tunnistaa tämä kokonaistilanne, että me emme lukioratkaisulla tule heikentämään peruskoulun ja perusasteen koulutusta. Tästä syystä myös saavutettavuutta tulee arvioida ja tämä tilanne tulee myös nähdä tässä kokonaisuudessa. Tähän kokonaisuuteen oleellisesti liittyy myös yksikköhinnan harkinnanvarainen rahoitus. Korotukseen on saanut vuosittain tällä hetkellä noin 30 koulutuksen järjestäjää. Tämä on myös tärkeää nimenomaan harvaan asutusalueella. Ja valiokunnassa meillä oli aivan yksin selitteinen näkemys myös siitä, että kun toisen asteen koulutuksen rahoitusta tullaan arvioimaan, niin myös tämä rahoitus ja näiden koulujen tulevaisuus tulee tässä huomioida yhtenä osana isompaa kokonaisuutta. Kiitos. Edustaja Kinnunen. Arvoisa herra puhemies, Suomi on kehittynyt köyhästä kehitysmaasta osaavaksi sivistysvaltioksi, koska kaikilla on ollut mahdollisuus taustasta riippumatta käydä maailman parasta koulua ja koulupolkua, ja lukio on tärkeä osa sitä. Koulun ja koulutuksen tulee olla maamme kruunun jalokivi, joka on toki päässyt vähän himmenemään viime vuosien aikana. Lukiokoulutuksen rahoitukseen on kahdella edellisellä hallituskaudella kohdistunut leikkauksia yhteensä noin 120 miljoonaa euroa. Ja iloitsenkin siitä, että valtioneuvosto on päättänyt vahvistaa lukiokoulutuksen yksikköhintaa 18 miljoonalla eurolla. Hallitusohjelmamme Osaava ja osallistava Suomi haluaa vahvistaa lukiokoulutuksen laatua ja vielä tuoreen lukiolain toimeenpanoa. On tärkeää, että annamme lukioille myöskin työrauhan, että he voivat kehittää työtään kaikessa rauhassa. Mitä näistä leikkauksista on seurannut? Opiskelijaryhmien vähimmäiskoot ovat kasvaneet. Itsenäisen opiskelun ja etäopiskelun määrä on lisääntynyt reilulla kolmasosalla koulutuksen järjestäjistä. Siihen kaikilla opiskelijoilla ei ole kuitenkaan valmiuksia. Vajalla kolmasosalla järjestäjistä paikallisesti tarjottavien syventävien kurssien määrä on vähentynyt. Pidän tätä erityisen huolestuttavana, sillä
lukio on yleissivistävä koulu, joka antaa laaja-alaisen pohjan jatko-opinnoille ja elämälle. Kun jotakin itselle tärkeää ainetta ei voikaan edetä pidemmälle ja syvemmälle, kurssi kokonaisuudesta tulee pinnallisempi ja hajanaisempi. Soveltavien kurssien määrä on vähentynyt myös reilulla kolmasosalla järjestäjistä. Tätäkin pidän epäsuotavana kehityksenä, koska soveltavissa kursseissa päästään soveltamaan ja käyttämään tietoa ja oppimaan laaja-alaisesti ja teemoittain. Niissä rakennetaan isompaa kuvaa, ja sitä tämä maa tarvitsee. Sivistysvaliokunta korostaa mietinnössään, että pitkällä juoksulla tarvitaan valtionosuusrahoitus, joka takaa vakaan ja ennustettavan toiminnan. Ja tämä mahdollistaa myöskin kaikkien koulujen ja myöskin lukioiden pitkäjänteisen kehittämisen. Meidän tulee kehittää koko koulutusjärjestelmäämme kokonaisuutena. Viime vuosina on ollut eri sektoreiden yksittäisiä uudistuksia. Nyt meidän täytyy katsoa kokonaisuutta. Onkin lähdössä liikkeelle koulutuspoliittisen selonteon valmistelu, joka katsoo yli vaalikausien. Toivon, että tämä lisäraha auttaa koulutuksen järjestäjiä tuomaan ja tarjoamaan laajemmin ja lisää lukion syventäviä ja soveltavia kursseja. Tämä vahvistaa opiskelijoiden osaamisen pohjaa ja syntyy varmasti myös pienempiä ja tehokkaampia opiskeluryhmiä. Ja näin voidaan paremmin ottaa myös huomioon erilaiset oppijat ja myös erilainen tuen tarve. Ja näin tämä koko prosessi edistää koulutuksellista tasa-arvoa ja hyvinvointia. Olemme tänäänkin puhuneet nuorten mielenterveyden ongelmista. Myös lukiolaisten opiskelijahuollon palveluja ja opinto-ohjausta tulee kehittää. Ja myös kaksoistutkintojen mahdollisuuksia kannattaa vahvistaa, jotta erilaiset oppijat saavat hyvän ja vahvan pohjan maailmankatsomuksensa rakentamiseen ja jatko-opintoihinsa. On tärkeää myös se, että säilytämme pienet lukiot, jotka usein toimivat peruskoulun yhteydessä. Samat opettajat opettavat molemmissa. Pienen lukion lisää pohditaan muutettavaksi saavutettavuus lisäksi. Saavutettavuudesta tulee pitää huolta koko maassa. Koulut eivät saa karata liian kauas kodeista. Myöskään harkinnanvaraisesta korotuksesta ei tule luopua, niin kuin kuulimme, 30 koulua saa sitä tällä hetkellä. Lukiokoulutusta annetaan esimerkiksi kansanopistoissa, joissa opiskelijat myös asuvat. Tämä on mahdollisuus sellaisten seutujen nuorille, joiden lähellä ei ole lukioa. Joillekin nuorille koulu ja koti samassa paketissa on juuri se oikea vaihtoehto. On tärkeää, että pidämme sivistyksestä huolta. Lukio on tärkeä osa suomalaista koulupolkua, jota meidän tulee nyt kehittää kokonaisuutena. Että jokainen löytää oman lahjakkuutensa, hyvän boostin elämänikäisen oppimisen polulla. Edustaja Multala. Arvoisa puhemies, täällä on aivan aiheesta kiitelty tätä lakiesitystä, jolla lukioiden yksikköhintaa vahvistetaan. Aivan erityisen mieluisti kuuntelin kuitenkin edustaja Hyrkön puheenvuoro, jossa selvästi on hänen asiantuntemuksensa perustuen tunnistettu ne aivan oikein ne lukiokoulutuksen rahoituksen haasteet, jotka ovat alkaneet jo useita vuosia, itse asiassa jo aiemmilla, ei edes viime vasta edellisellä hallituskaudella.
ja sen vuoksi me omassa vastalauseessamme esitimmekin, että tätä lukiokoulutuksen rahoitusta tulisi uudistaa kokonaisuutena nimenomaan niin, että tämä ikään kuin laskevien kustannusten kierre saataisiin katkaistua. Ja toivonkin tietysti, että kun tulemme toisessa käsittelyssä sitten esittämään tämän lausumaesityksemme, niin saamme sille myös tukea sieltä hallituspuolueiden suunnalta, sillä kaikki me tiedämme, että lukiokoulutuksen rahoitus on edelleen liian alhaisella tasolla verrattuna niihin toteutuneisiin kustannuksiin. Ja varmasti kaikki tässä salissa tänäänkin kauniisti lukiokoulutuksen merkityksestä puhuneet ymmärtävät sen tärkeyden, kun meillä on yhteinen tavoite siitä, että puolet ikäluokasta suorittaisi korkea-asteen tutkinnon, ja sinne merkittävä väylä tietysti ovat lukio-opinnot, ja senkin vuoksi meidän on ehdottomasti huolittava siitä, että lukiokoulutuksen rahoitus on riittävällä tasolla, ja toisaalta siitä, että tulevat mahdolliset ja sitten tulevat uudet uudistukset ovat riittävän voimakkaasti rahoitettuja niin, että se ei ainakaan lisää syö sitten lukiokoulutuksen rahoitusta sieltä laadun osalta, eli opetuksesta esimerkiksi. Edustaja Risikko. Puhemies, täällä on kiitelty tästä ja mä olen samaa mieltä, että on hyvä, että tätä rahaa tuli, mutta kyllä meidän pitää tietysti muistaa se, mitä me täällä mietinnössäkin kaikki totesimme, että tällä hetkellä kunnat kuitenkin rahoittaa lukiota, 3/4 näistä kustannuksista tulee kunnilta ja 1/4 tulee valtiolta. Ja kun ne kokonaiskustannukset on ollut esimerkiksi 2018, ne on ollut 784 miljoonaa, niin kyllä se aika huima osuus se kuntien osuus on. Ja en siinä mielessä ollenkaan ihmetellyt sitä, että meidän asiantuntijathan murehti sitä tulevaisuutta, että jos tätä rahoitusmallia ei muuteta mitenkään ja kunnat on niin heikossa hapessa taloudellisesti tällä hetkellä, niin mitä se sitten tarkoittaa kuntien mahdollisuudelle ylläpitää, järjestää lukiokoulutusta. Ja lukiokoulutus on kuitenkin valtavan tärkeä elementti monestakin syystä siellä kunnassa. Ja monessa kunnassa, aivan niin kuin täällä meidän mietinnössä todetaan, yläaste ja lukio on samoissa tiloissa ja infra on yhteinen ja opettajat on yhteisiä. Ja jos sitten lukiolle käy jotain, niin se vaikuttaa sitten myöskin siihen perusopetukseen. Sitten viittaan tähän sivistysvaliokunnan mietintöön, kun täällä todetaan, että tästä oppivelvollisuuden nostosta, joka on hallitusohjelmassa, täällä todetaan, että sivistysvaliokunta pitää erittäin tärkeänä, että lukiokoulutuksen nykyinen selkeä rahoitusvaje korjataan poistamalla yksikköhinnasta tehtävät vähennykset ennen kuin lähdetään sitovasti arvoimaan oppivelvollisuusuudistuksen tarvittavaa lisärahoitusta. Muutoin on vaarana, että liian nopeasti toisiaan seuraavien muutosten toimeenpanon myötä rahoitusvaje jää korjaamatta ja voi jopa tosiasiallisesti kasvaa, kun otetaan huomioon toiminnalle asetetut kasvavat laadulliset vaatimukset. Eli tämä on vakava huoli, joka nyt on valiokuntakin esittänyt, ja varmasti tulemme tätä sitten huomioimaan. Ja me toivon tietysti, että kun hallitus pohtii tätä oppivelvollisuuden nostamista ja mietitään niitä kustannuksia, niin tämäkin asia siellä otetaan sitten huomioon. Kiitos. Edustaja Reijonen. Arvoisa herra puhemies, käsittelemme juuri eduskunnassa lakia opetus- ja kulttuuritoimen rahoituksesta. Ja totta kai lukio puhuttaa ja lukiokoulutus. Ruotsin kielen pakollisuus ylioppilaskirjoituksessa myös puhuttaa ja mietityttää. On tietysti pakko kysyä ja miettiä, että mietittiinkö ihan loppuun asti, että tehdään sitä pakollinen. Kielen opiskelua pidän kyllä tärkeänä, kielten opiskelua, mutta minusta on hyvin tärkeää, että olisi myös niitä vaihtoehtoja, vaikka ehkä voisi olla enemmän vaikka englannin vaihtoehtoja, lisätä sitä, tai kenties voisi olla Venäjän vaihtoehtona. Omassa työssäni tarvitsin paljon enemmän venäjän kieltä, mitä englantia tai ruotsia esimerkiksi. Meillä eri paikkakunnilla voi olla erilaiset tarpeet, ja eri ammatissa voi olla erilaiset tarpeet. Itse apteekityössä kyllä huomasin, että myös venäjän kielellä oli todella tarvetta. Samoin eri ammateissa voi olla, että on monenlaisia eri vaihteluja ja tarpeita. Toisaalta ihmettelen tätä oppivelvollisuutta, että oppivelvollisuuden ikä on jatkossa 18 vuotta. Mietittiinkö se ihan loppuun asti, että miksi ei ehkä enemmän laiteta tukea sitten niille, jotka niitä todella tarvitsevat, että pakotetaan kaikki olemaan siihen 18 vuoteen asti koulussa, että onko siinä vähän semmoista pakottamisen makua.
Meistä kuitenkin jokainen on erilainen ja se erilaiset koulutustarpeet ja ne kaikki meidän tulee hyväksyä ja tukea myös kaikkia oppilaita. Edustaja Kivisaari. Arvoisa herra puhemies, ymmärrän kyllä siis kokoomuksen tarpeen profiloitua ja tuoda näitä niin sanottuja vastalauseita esiin, mutta mielestäni nämä monet asiat, lähestulkoon kaikki, jo sisältyvät mietintöön, enkä nyt usko, että meidän kannattaa tästä kovin suurta erimielisyyttä tai riitaa rakentaa. Tämä sivistysvaliokunnan mietintö on kovin hyvä ja siinä mielestäni tarpeellisella tavalla tuodaan oleellisuudet myöskin näistä kokoomuksen huomioista esille. Mutta mikä tärkeintä, tämä itse asia on hyvä, siis 18 miljoonaa euroa lisää lukiokoulutukseen. Varmasti yksimielisyys löytyy siitäkin asiasta, että se on hyvä suunta, mutta ei varmastikaan vielä riittävä. Eli työtä täytyy jatkaa siten, että me saadaan lukiokoulutuksen myös rahoitusosuutta sille tasolle, että laadukas koulutus ja ennen kaikkea lukiokoulutus on tulevaisuudessakin mahdollista. Edustaja Kinnunen. Arvoisa herra puhemies, kun saamme sosiaali- ja terveyspalvelut laajemmille harteille, sitä toivon ja varmasti monet täällä toivovat, niin tällöin koulutus ja sen toteuttaminen ja kehittäminen ja elinvoiman kehittämisen rinnalla kuntien tärkeimmäksi tehtäväksi. Kunnat ovat tällä hetkellä tiukoilla ja onkin tärkeää, että kun teemme uudistuksia, niin myös korvaamme ne tulevat kulut. Täällä on kannettu huolta tästä rahoituksen riittämättömyydestä. Meillä oli aika suuri korjausvelka koko koulupolun varrella ja on jouduttu tekemään toki myöskin valintoja, että mihin rahat suunnataan, missä on kaikkein suurin tarve. Ja tähänkin tämä varmasti liittyy. Mutta tämä on hyvä lähtökohta. Ollaan oikeassa suunnassa. Ja kun sitten oppivelvollisuutta ja sen laajentamista katsotaan ja valmistellaan, niin muistetaan nämä lukion tarpeet ottaa huomioon. Edustaja Hyrkkö. Arvoisa puhemies, on ollut todella hyvä kuulla, että huoli lukiokoulutuksesta ja sen rahoituksesta on näinkin laajasti jaettu, sillä kieltämättä viime vuosina se on tuntunut jäävän paitsioon oikeastaan aika laajastikin yli puolueen rajojen. Tämä sama yhteinen huolen kantaminen lukiokoulutuksesta välittyy mun mielestä erinomaisesti tästä valiokunnan mietinnöstä, jossa nämä keskustelussa esiin nousseet näkökulmat on hyvin huomioitu. Edustaja Reijosen puheenvuoroon täytyy sen verran viitata, että toisen kotimaisen kielen ylioppilaskirjoituksistahan ei tässä nyt säädetä. Tämä on minusta sen takia vaan tärkeää sanoa ääneen, kun lukiokoulutuksen ja ylipäänsä koulutukseen liittyvistä uudistuksista usein lähtee ikään kuin aika kierroksille se keskustelu ja nuoret itse kokee aina suurta huolta siitä, että mikä uudistus koskee ketäkin ja milloin mikäkin astuu voimaan, niin on minusta tärkeää, että me lainsäätäjinä olemme hyvin selkeitä siitä, että milloin mikäkin asia on todellisuudessa etenemässä. Lukiolaisuus on ainutlaatuinen elämänvaihe, jota toivottavasti tulevaisuudessa leimaa entistä vahvemmin semmoinen sivistys, hyvinvointi, uuden oppiminen ja yhteisöllisyys. Edustaja Autto. Arvoisa puhemies, tässä on ollut hyvää keskustelua ja tosiaan nämä valtiopäivillä käytettävät termit varmasti hämäävät, koska se, että tehdään vastalause asiasta, niin ei varmastikaan tarkoita sitä, mitä edustaja Kivisaari tässä kysyi, että halutaanko rakentaa riitaa asiasta. Ei varmastikaan. Kokoomus haluaa nimenomaan saada koko tämän salin nyt yhteiseen rintamaan, että näitä lukiorahoituksen rahoitusperusteita ehkä jopa kunnianhimoisemmin ja nopeammin uudistetaan kuin mitä sitten tässä hallituksen työssä on pohdittu. Ja tämä on nimenomaan tärkeää siitä näkökulmasta, että saadaan tämä saavutettavuuskriteeri mukaan ja tätähän kokoomus tässä esittää, koska se nykyinen pienten lukioiden tuki ei takaa sitä, että ympäri laajaa Suomea saadaan lukiokoulutus varmistettua ja sitten päinvastoin
isommissa asutuskeskuksissa voi jopa haitata tarkoituksenmukaista rakenteiden uudistamista, jolla voitaisiin siellä taas sitten toimia tehokkaammin ja panostaa koulutuksen laatuun. Joten tässä mielessä missään nimessä siinä, että kokoomus on tehnyt tämän vastalauseen, jossa esittää toisaalta lausumaa sitten ja myöskin tätä perustelutekstin muutosta, niin ei ole kyse minkäänlaista riidan haastamisesta, vaan päinvastoin positiivisesta kannustamisesta, että eduskunta etenee tässä ripeästi ja lukiokoulutusta kehitetään positiivisella otteella. Edustaja Multala. Puhemies, juuri näin. Ja tietenkin se ero siinä, että minkä takia toivoimme ja esitimme lausumaan myös valiokunnassa, on se, että sehän silloin edellyttää sitä, että sitä rahoitusta on uudistettava. Ja nyt kun hallitusohjelmaa luen, niin siellähän sellaista kirjausta ei ole, vaan tässä nimenomaan nyt toteutettiin se, mitä lukiokoulutuksen osalle oli ajateltu lukuun ottamatta sitten tätä oppivelvollisuuden pidentämisestä, mutta sehän ei ole varsinainen lukiokoulutuksen rahoitukseen kytkeytyvä uudistus, vaan siinä enemmänkin sitten kustannukset menevät siihen oppikirjojen ja materiaalien maksamiseen. Ja todellakaan asiana ei tässä ole tarkoitus millään tavalla riitaa haastaa, mutta sen vaan haluan muistuttaa kuitenkin, että lukiokoulutuksesta ei viime kaudellakaan unohdettu siinä mielessä, että koko lukiolakihan uudistettiin. Ja silloin muistaakseni täällä oli hyvinkin yksimielistä kannatusta sen takana, että korkeakoulukurkistukset, eli se mahdollisuus esimerkiksi tutustua korkeakouluopintoihin, tuotiin velvoittavaksi kaikille lukioille. Samanaikaisesti myös lisättiin kansainvälistymistä, eli se, että jokaisella on mahdollisuus kansainväliseen jaksoon. Se ei välttämättä tarkoita aina vaihtoa ulkomailla, se saattaa tarkoittaa myös opiskelua esimerkiksi englanniksi tai jollain muulla kielellä. Ja lisäksi vahvistettiin oppilaan ohjausta lukioissa, mikä on entistä tärkeämpää nyt, kun korkeakoulujen opiskelijavalintoja painotetaan enemmän suoraan ylioppilastutkinnon perusteella tapahtuvaksi. Ja sitten näihin uudistuksiin varattiin myös lisäresursseja. Eli siinä mielessä ei missään nimessä voida sanoa, että lukiokoulutusta olisi viime kaudella unohdettu. Mutta kuten tuossa aiemminkin todettiin ja valiokunnan mietinnössä hyvin tulee esiin, niin se, että edelleenkin lukiokoulutuksen rahoitukseen yksikköhintaan tullaan tulevinakin vuosina tekemään leikkaus. Eli kustannukset eivät edelleenkään tai ovat edelleenkin tulevaisuudessakin korkeammat kuin niihin saatava rahoitus. Ja tämä on se asia, mihin me toivoisimme ripeämpää otetta. Eli toivomme, että rahoitusjärjestelmä uudistettaisiin kokonaisuutena niin, että päästäisiin vihdoin vähitellen sitä kohti, että rahoitus vastaisi paremmin syntyneitä kuluja, eikä suunta olisi toisen suuntainen. Edustaja Risikko. Puhemies, mielestäni täällä on erittäin hyvää keskustelua siitä, että me ollaan kaikki tuon lukiokoulutuksen puolella. Kyllähän se antaa sen yleissivistyksen ja vahvistaa sitä yleissivistystä ja valmentaa niihin korkeakouluopiskeluihin. Ja aivan niin kuin tuolla edustaja Multala sanoi, niin viime kaudella on paljon tehty lukiokoulutuksen uudistamiseksi. Ja sitten myöskin, mikä tuli mun mielestä valiokunnassa ja tuossa mietinnössäkin erinomaisen hyvin, että ei täällä salissa oikeastaan saa yhtään ainutta sellaista puoluetta, joka ei olisi jollain lailla ollut vaikuttamassa siihen, että lukiokoulutuksesta on niitä vähennyksiä tehty. Ne on sieltä vuodesta 2014 lähtien tehty ja se on erittäin valitettavaa. Mielestäni tässä ei kannata niin kuin sellaiseen vastakkainasetteluun lähteä, että jos joku tekee vastalauseen, niin se olisi niin kuin riirahaastamista. Mielestäni tämä talo on poliittisia puolueita täynnä ja meillä on vain eri näkemyksiä tästä asiasta. Kokoomuksen näkökulma on se, että meidän pitää rahoitusjärjestelmää uudistaa, koska kyllähän totuus on se, että vaikka tässä nyt tulee lukioiden näkökulmasta 18 miljoonaa, niin se valtiolta tuleva on vain 7,5 miljoonaa. Ja silloin se on niiltä kunnilta pois. Ja kun kunnat on nykyäänkin jo vaikeassa tilanteessa, niin onhan tämä valtionosuusjärjestelmä, mikä tässä nyt on, ja siihen liittyvät nämä vähennykset, niin se on hyvin merkillinen laskentakaava, että kun yleensä valtionosuus tulee, se on yleensä 20–40%, joskus vähän enemmänkin, ja varsinkin jos on uusia tehtäviä, niin 100%. Mutta joka tapauksessa tässä on hyvin erikoinen tämä laskentakaava tässä lukiorahoitusmallissa, ja siitä syystä on mun mielestä tuiki tärkeää, että sitä nyt katsotaan vielä vähän uusin silmin, että voisiko tämä rahoitusjärjestelmä uudistaa. Ja ottaen huomioon sen, että oppivelvollisuusikä ollaan nostamassa, niin kyllähän tämä pitää korjata siellä samanaikaisesti sitten, jos me todella päädymme siihen. Tämähän on aika fataali ongelma
lukiokoulutuksessa oppivelvollisuuden nostaminen, jos tätä rahoitusta ei korjata. Siihen viittasivat myös asiantuntijat. Mutta uskon, että tästä päästään eteenpäin ja olemme kaikki lukion puolella, eikö niin? Edustaja Kivisaari. Puhemies. Tähän edustaja Risikon puheenvuoroon on hyvä jatkaa, että uskon, että jokainen edustaja, joka täällä salissa tällä hetkellä istuu, on juuri lukiokoulutuksen laadukkaan, tasokkaan lukiokoulutuksen puolella, ei kahta sanaa, ja uskon, että meillä on vahva konsensus tämän asian suhteen. Edustaja Autto ansiokkaassa puheenvuorossaan peräänkuulutti ja toi esille tästä saavutettavuuskriteeristä, joka on mielestäni myöskin erittäin tärkeä asia. Luen suoraan, mitä sivistysvaliokunnan mietintö asiasta sanoo. Sivistysvaliokunta pitää tärkeänä, että saavutettavuuskriteeri sisällytetään osaksi lukion rahoitusjärjestelmää ja pitää toivottavana, että tämän suuntainen uudistus toteutetaan jopa ennen laajempaa rahoitusjärjestelmän uudistusta. Mun mielestä tämä lause on osoitus sivistysvaliokunnan tahtotilasta ja voimakkaasta tarpeesta nähdä alueelliset, valtakunnalliset ja paikalliset haasteet, joita lukiokoulutuksen saavutettavuuteen liittyy. Edustaja Kinnunen. Arvoisa herra puhemies, kun on keskusteltu tästä oppivelvollisuusiän laajentamisesta, niin on tärkeää muistaa, että siinähän on tämä ammatillinen koulutus ja lukiokoulutus ja kolmas polku rinnakkain, ja kyllä meidän täytyy katsella näiden välistä yhteistyötä, että siellä sujuvasti nuoret löytävät sen oman paikkansa. Eli ei tämä oppivelvollisuus iän laajentaminen ole erillinen asia myöskään lukiosta. Ja samalla kun sitä kehitämme, niin on tärkeää kehittää opiskelijahuoltoa ja opinto-ohjausta, että jokaisesta nuoresta saadaan koppi, että jokainen löytää sen oman koulunsa ja paikkansa. Edustaja Autto. Arvoisa herra puhemies, olemme tosiaan edustaja Kivisaaren kanssa täysin samaa mieltä tästä saavutettavuuden saamisesta sinne lukiokoulutuksen rahoituskriteereihin, ja ehkä se, mitä tässä painotamme, niin vähän eroaa, koska sivistysvaliokunta on tehnyt erinomaisen mietinnön, ja tietysti, että tämä rahoituskriteeriasia on siellä mietinnössä mukana, niin on tärkeää, mutta onhan valtioneuvoston suuntaan aivan eri tavalla vahva viesti asiasta, jos eduskunta hyväksyy tähän mietintöön liitetyn lausuman asiasta. Ja tämän vuoksi kokoomus on tätä lausumaa esittänyt, ja tähän valtioneuvoston tulee tarttua, mikäli lausuma tähän liitetään, joten siinä mielessä tietysti toisessa käsittelyssä sitten, kun lausumasta on mahdollisuus päättää, niin kuin meillä näin laaja yhteisymmärrys vallitsee, niin toivon, että salissa tosiaan sitten voitaisiin olla vaikka yksimielisiä asiasta. Edustaja Multala. Puhemies, kiitos tästä hyvästä keskustelusta. Tuntuu tosiaan, että asiasta olemme hyvinkin samaa mieltä, ehkä sitten vaan siitä, että millä aikataululla tätä rahoitusuudistusta lähdetään viemään eteenpäin, niin meillä ehkä on hieman erilaisia näkemyksiä, mutta se on tietenkin ymmärrettävää, että näin on, tunnistan tilanteen ja näin olkoon, mutta todella on hyvä todeta se, että se ero siinä on todella se, että lausumalla velvoitetaan käytännössä valtioneuvosto tekemään se rahoitusuudistus ja tuomaan se esitys eduskunnalle, kun taas jos me sivistysvaliokuntana toteamme, että se on tärkeää, niin pidämme sitä hyvin tärkeänä, mutta se ei velvoita ketään tekemään yhtään mitään. Ja tässä on se ero. Me koemme, että se on niin tärkeä asia, että meidän tulisi edellyttää valtioneuvosto tuomaan meidän rahoitusuudistus tänne, koska sitä pohtiva työryhmä todella jo niitä malleja on keskuudessaan pohtinut ja käytännössä totesi ääneenkin sitä julkistaessaan, että tässä on nyt aika poliittisten päätösten, että työryhmä ei esitä mitään yhtä mallia, vaan odottavat, että tästä sitten poliitikot ja eli hallitus, valtioneuvosto tekevät päätöksiä ja mahdollisesti tuovat esityksen tänne eduskuntaan. Ja sitä me tietenkin tällä meidän esittämämme lausumalla, jonka sitten toisessa käsittelyssä esitämme, niin toivomme ja toivomme tietenkin saavamme sille mahdollisimman laajan kannatuksen. Yleiskeskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy hallituksen esitykseen 35/19 sisältyvän lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt.
Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 7. asia. Käsittelyn pohjana on sosiaali- ja terveysvaliokunnan mietintö 13/19. Nyt päätetään lakiehdotusten sisällöstä. Yleiskeskustelu, edustaja Vehviläinen. Arvoisa puhemies, sosiaali- ja terveysvaliokunnan mietintö 13/2019 valtiopäivät käsittelee hallituksen esitystä, jossa esitetään terveysteknologiaan liittyvien tehtävien siirtämistä sosiaali- ja terveysalan lupa- ja valvontavirasto Valvirasta lääkealan turvallisuus- ja kehittämiskeskus Fimeaan. Esityksessä ehdotetaan muutettaviksi lääkealan turvallisuus- ja kehittämiskeskuksesta annettua lakia, sosiaali- ja terveysalan lupa- ja valvontavirastosta annettua lakia, terveydenhuollon laitteista ja tarvikkeista annettua lakia, vaarallisten aineiden käytön rajoittamista sähkö- ja elektroniikkalaitteissa annettua lakia, ihmisen elimien, kudoksien ja solujen lääketieteellisestä käytöstä annettua lakia, biopankkilakia, lääketieteellisestä tutkimuksesta annettua lakia, veripalvelulakia sekä geenitekniikkalakia. Tavoitteena on organisoida eräät terveysteknologian lupa-, ohjaus- ja valvontatehtävät valtionhallinnossa uudelleen. Siirrolla tavoitellaan terveysteknologia-alan sekä hoitokäyttöön tarkoitettujen tuotteiden laatuun ja turvallisuuteen liittyvän asiantuntemuksen keskittämistä ja sitä kautta synergiaetujen saavuttamista. Esityksessä ehdotetaan myös säädettäväksi lääkealan turvallisuus- ja kehittämiskeskuksen oikeudesta periä maksu suorittamastaan tarkastuksesta. Lisäksi lakien muutoksen hakua koskevat säännökset muutetaan vastaamaan vuoden 2020 alusta voimaan tulevaa oikeudenkäynnistä hallintoasioissa annetun lain vaatimuksia. Terveysteknologia on voimakkaasti kehittyvä toimiala, jonka keskeisenä osana ovat terveydenhuollon laitteet ja tarvikkeet. Maailmanlaajuisilla markkinoilla toimiva kasvuala on merkittävä myös Suomen viennin ja talouden kannalta. Alalla kehitetään jatkuvasti esimerkiksi uusia innovatiivisia yhdistelmävalmisteita terveydenhuollon laitteista ja lääkkeistä, mukaan lukien solu- ja geeniterapiavalmisteet ja kudosvalmisteet. Valviran lupahallinnon, ohjauksen ja valvonnan tehtävät liittyvät pääosin sosiaali- ja terveydenhuollon ammattihenkilöiden ja palvelujärjestelmän toimintaan. Lisäksi Valviralla on muun muassa kudoslaissa laki ihmisen elimien, kudoksien ja solujen lääketieteellistä käytöstä, biopankkilaissa ja geenitekniikkalaissa säädettyjä tehtäviä. Fimean ydintehtävät liittyvät lääkealan toimijoiden valvontaan sekä lääkevalmisteiden ja lääkehoitojen arviointiin. Fimean keskeisenä tehtävänä on myös valvoa tuoteturvallisuutta. Valviran ja Fimean valvontatehtävät ovat osittain päällekkäisiä kudoslain mukaisissa tehtävissä. Biopankkitoiminnan Valviralle kuuluvassa ohjauksessa ja valvonnassa Fimea ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitos ovat toimineet asiantuntijaviranomaisina. Valiokunta pitää tarkoituksenmukaisena varautua myös viranomaistoiminnassa terveysteknologian nopeaan kehitykseen. Valiokunta toteaa, että muutosten toimeenpanossa on syytä kiinnittää huomiota lupaprosessien sujuvuuteen ja viranomaisten yhteistyöhön. Siirtyviin tehtäviin liittyy esimerkiksi näytteitä antaneiden henkilöiden yksityisyyden suojan ja itsemääräämisoikeuden turvaamisen kannalta merkittäviä näkökohtia, joista tulee jatkossakin huolehtia. Kudoslain ja tutkimuslain mukaiset tehtävät sekä biopankkeihin ja geenitekniikkaan liittyvät tehtävät on perusteltua keskittää samalle taholle kuin terveydenhuollon laitteiden ja tarvikkeiden ohjaus- ja valvontatehtävät. Kuten hallituksen esityksessä todetaan, kyseessä on rajattua asiantuntemusta vaativa tehtäväalue, jota hoidetaan pienellä, osin jaetulla resurssilla. Terveysteknologiaa koskevat direktiivit ovat korvautumassa uusilla EU:n asetuksilla, joiden siirtymäajat jatkuvat osittain useita vuosia. Uudet asetukset lisäävät myös ohjeistuksen ja neuvonnan tarvetta ja asettavat viranomaisvalvonnalle uusia vaatimuksia ja tehtäviä, jotka edellyttävät resurssilisäyksiä ja henkilöstön osaamisen laajentamista ja syventämistä. Hallituksen esityksen mukaan Valvirasta Fimeaan siirtyy 14 virkaa ja näihin virkoihin nimetyt virkamiehet. Fimealla on pääpaikka Kuopiossa ja toimipaikat Helsingissä, Tampereella ja Turussa. Valvirasta siirtyvä henkilöstö työskentelee Helsingissä, kuten myös pääosa Fimean henkilöstöstä.
Esityksen perustelujen mukaan tarkoitus on, että virkojen siirtymisiä toiselle paikkakunnalle ei muutoksen myötä tulisi. Valiokunta toteaa, että Fimea toimii usealla paikkakunnalla ja voi jatkossa tarjota siirtyvälle henkilöstölle mahdollisuuksia vaihtaa halutessaan työskentelypaikkakuntaa. Valiokunta on tehnyt asiantuntijakuulemisten perusteella eräitä pieniä pykäläkohtaisia tarkennuksia lakiehdotuksiin. Valiokunnan mietintö on yksimielinen. Edustaja Reijonen. Arvoisa herra puhemies. Me käsittelemme merkittävää asiaa, terveysteknologiaan liittyvää asiaa. Ja siihen kuuluu hyvin moninaisia asioita, kuten biopankkiasioita, kudosasioita, ja kuten juuri äsken valiokunnan puheenjohtaja monipuolisesti kertoi. Hallitus esittää, että eräät tehtävät siirtyvät sosiaali- ja terveysalan lupa- ja valvontavirastosta lääkealan turvallisuus- ja kehittämiskeskuksen koskevaksi lainsäädännöksi. Käytännössä se tarkoittaa sitä, että tehtäviä siirtyy Valvirasta Fimeaan. On merkittävää, että Fimea toimii monella paikkakunnalla ja se tulisi aina huomioida. Fimean pääpaikka on kuitenkin Kuopio. Toivoisin, että jos jatkossa sinne Fimealle tulee uusia tehtäviä ja uusia virkoja avataan sinne, että otetaan huomioon myös se pääpaikka, joka on Kuopiossa. Muutoin Fimea toimii myös Helsingissä, Tampereella ja Turussa. Edustaja Autto. Arvoisa herra puhemies, sosiaali- ja terveysvaliokunta on tehnyt puheenjohtajansa Anu Vehviläisen johdolla perustellun mietinnön, ja se, että Valvirasta siirretään näitä tiettyjä tehtäviä Fimeaan, niin on varmasti perusteltua siltä pohjalta, mitä tässä edustaja Vehviläinen edellä meille kertoi. Tässä valiokunnan mietinnössä yksi perustelu, joka oli mielestäni aika keskeinen perustelu sekä käytännössä että myös ehkä tällä tavalla filosofisesti tähän asiaan kuitenkin kiinnitti huomiotani. Eli peruste siitä, että Fimea valvoo nimenomaan tuoteturvallisuutta, niin on näkökulma, jolla perustellaan sitä, että tällaisen terveysteknologian valvominen sitten siirretään sinne Fimeaan. Ja toivon tietysti, että lakeja siellä sosiaali- ja terveysministeriössä valmistelevat virkamiehet ja toisaalta me kansanedustajat täällä Arkadianmäellä niin näkisimme terveysteknologian paljon laajempana mahdollisuutena kehittää nimenomaan niitä terveydenhuoltoa ja hyvinvoinnin lisäämiseen, terveyden lisäämiseen liittyviä toimintatapoja kuin vain sitten, että ne ovat tuotteita, jotka palvelevat jotain yksittäistä käyttötarkoitusta, vaan nimenomaan sillä, että kehitämme samalla toimintatapoja, kun omaksumme näitä uusia terveysteknologiaan liittyviä tuotteita, niin voimme saada niitä hyötyjä, joita esimerkiksi sosiaali- ja terveydenhuollon uudistuksella, sillä hallinnollisella uudistuksella, mitä on vuosikausia Suomeen puuhattu, niin on ajateltu saatavan. Näen, että tämä terveysteknologian laaja ja järkevä hyödyntäminen on nimenomaan avain siihen, että voidaan saavuttaa myös niitä toiminnallisia parannuksia, joilla toisaalta jatkuvasti palveluiden laatu kohenee, mutta samalla saavutetaan myös ne kustannusten kasvua hillitsevät vaikutukset, mitä esimerkiksi sote-uudistuksella on tavoitettu. Edustaja Lindén. Arvoisa puhemies, sosiaali- ja terveysvaliokunnan puheenjohtaja edustaja Vehviläinen esitteli ansiokkaasti tämän asian, joka sinänsä ei näytä tietenkään suurelta, kun tässä siirretään 14 henkilön resurssi Valviralta Fimealle. Mutta aivan kuten edustaja Autto tässä äsken totesi, niin tämä liittyy tietysti laajaan kokonaisuuteen eli terveysteknologiaan, jossa Fimea on luontevampi valvomaan uuden teknologian käyttöönottoa ja sen markkinoille tuloa ja sen turvallisuutta kuin Valvira, joka enemmän on ammattihenkilöiden ja organisaatioiden valvontaan keskittyvä. Mutta mitä tämä vähän ehkä mystiseltä tuntuva terveysteknologia on? Suomessa on ehkä noin 200 000 terveysteknologista sovellusta ja meillä on semmoisessa organisaatiossa, jossa terveysteknologian valmistajat ovat yhteenliittyneet, siinä on yli 100 jäsenyritystä. Ja Suomessa terveysteknologian vienti
on noussut ja kasvanut viime vuosina. Se on tällä hetkellä yli 2 miljardia euroa. Tuonti on noin 1 miljardin euron, eli olemme selvästi niin kuin tässä voitolla tässä viennissä verrattuna tuontiin. Mutta ennen kaikkea se on tietenkin teknologia, joka helpottaa tavattoman monien eri sairausryhmien arkisessa hoidossa. On kysymys diabeteksestä, sydänsairauksista, ortopediasta. Siellä käytetään kallista teknologiaa ja se on tietenkin oltava turvallista, mutta sen varsinainen tarkoitushan on juuri se, jonka edustaja Autto tässä sanoi, auttaa ihmisiä ja auttaa sitten tietenkin ihmisiä tässä hoitoprosessissa. Ja kun teknologia muuttuu, niin pitää toimintakäytäntöjenkin muuttua. Eli halusin tällä puheenvuorolla vain korostaa sitä, että terveysteknologia, johon tämä nyt osaltaan, pieneltä osaltaan liittyy, tämä valvonnan siirto kahden eri viranomaisen välillä, on todella tärkeää sekä meidän hoitojärjestelmälle että kansantaloudelle. Edustaja Autto. Puhemies, hyvin lyhyesti vain haluan kiittää edustaja Lindeniä, ja kun meillä on sosiaali- ja terveysvaliokunnassa hänen kaltaisia asiantuntijoita, niin voimme luottaa siihen, että tässä varmasti valiokunnan mietintö on täysin perusteltu, enkä missään nimessä ole siitä eri mieltä, vaan omalla puheenvuorollani halusin erityisesti korostaa sitä, että tämä terveysteknologia tulee myös niiden terveydenhuollon ammattilaisten työn tueksi, heidän työtään varmentamaan, jaksamistaan edistämään ja niin edelleen, ja tämä on tietysti sitä työtä, mitä siellä Valvirassa valvotaan, mutta tässä varmasti myös viranomaiset Valvira ja Fimea tekevät hyvää yhteistyötä siinä, että terveysteknologiasta saadaan suomalaisille täysimääräinen hyöty. Yleiskeskustelu on päättynyt. Eduskunta hyväksyy hallituksen esitykseen 81/19 sisältyvien 1.-9. lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotusten ensimmäinen käsittely on päättynyt. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 8. asia. Talousarvioaloitteet lähetetään valtiovarainvaliokuntaan. Keskustelu, edustaja Zyskowicz. Arvoisa herra puhemies, täällä aloitteiden joukossa on edustaja Heinosen tekemä kokoomuksen aloite siitä, että tässä täydentävässä budjettiesityksessä sen yhteydessä annettaisiin Maahanmuuttovirastolle lisäresursseja 8 miljoonaa euroa. On valitettavaa, että hallitus täydentävässä budjetissaan ei osoittanut Maahanmuuttovirastolle lisävoimavaroja lukuun ottamatta esitettyä 2 miljoonaa euroa näihin tietojärjestelmäasioihin. Kuitenkin Maahanmuuttoviraston kriisi on kaikkien tiedossa. Hallintovaliokunta antoi budjetista yksimielisen lausunnon valtiovarainvaliokunnalle, jossa lausunnossa hyvin suorasanaisesti todettiin, että nykyisillä voimavaroillaan Maahanmuuttovirasto ei pysty noudattamaan lakisääteisiä määräaikoja. Maahanmuuttovirasto on saanut oikeusasiamieheltä ja muilta valvontaviranomaisilta useita huomautuksia siitä, että lakisääteisiä määräaikoja ei noudateta. Mutta vikahan ei ole Maahanmuuttoviraston, joka tekee niin kuin pitää tehdä huolellista työtä. Vika on hallituksen ja eduskunnan, jotka eivät anna Migrille riittäviä voimavaroja. Siellä on jonossa sekä työperäiset maahanmuuttoasiat, joista yritykset kärsivät. Siellä on opiskelijoiden oleskelulupa-asiat, joista nämä opiskelijat ja opinahjot kärsivät. Ja siellä on humanitaarisen maahanmuuton hakemuksia, eli turvapaikkahakemuksia, joiden viipymisestä kärsivät yhtäältä veronmaksajat, jotka liian pitkään joutuvat näitä ihmisiä vastaanottokeskuksissa elättämään, mutta toisaalta tietysti nämä turvapaikanhakijat itse, koska heidän kohdallaan jo inhimillistä syystä olisi tärkeää, että he saisivat nopeasti tiedon siitä, ovatko he kansainvälisen suojelun tarpeessa, eli onko heillä oikeus jäädä maahan vai onko heidän palattava kotiin. Nyt me on nähty vielä tämän lisäksi, että perustuslakivaliokunta on tyrmännyt erittäin tiukasti tämän ehdotuksen automaattisen päätöksenteon laajentamiseksi Maahanmuuttovirastossa. Edelleen me on nähty, että Maahanmuuttovirasto aikoo Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen tuomion vuoksi käydä 500 vanhaa tapausta uudelleen läpi, joten kyllä todella vetoan nyt valtiovarainvaliokuntaan, että Maahanmuuttoviraston resursseja lisättäisiin, koska se olisi kaikkien etu. Edustaja Heinonen. Arvoisa herra puhemies, edustaja kollega Zyskowiczin sanoihin on helppo yhtyä. Olemme jättäneet aloitteen, jolla Migrille lisättäisiin ensi vuonna kaiken kaikkiaan 10 miljoonaa euroa.
nimenomaan sen takia, että meillä on ruuhkautunut tilanne siellä ja nyt on kyse isolta osin näistä työluvista. Niiden jonot ovat tällä hetkellä jopa 4 kuukautta, kun ajan pitäisi olla mieluumminkin viikkoja, jos ei jopa päiviä. On puhuttu myös erityisosaajien nopeammasta lupakäsittelystä, ja kyllä sitäkin toisaalta itse olisin valmis kannattamaan. Minun mielestäni meidän politiikka on silloin epäonnistunut, jos yksikin Suomeen tuleva huippuosaaja ei lopulta tänne tulekaan sen takia, että tuon luvan saanti olisi kestänyt 4 kuukautta, ja tämä huippuosaaja on sen aikana rekrytoitu vaikkapa Ruotsiin, Tanskaan, Saksaan, Intiaan tai johonkin muuhun maahan, ja meidän pitää näissä olla nopeampia. Viime kaudella erityisesti vihreät pitivät kovaa ääntä siitä, että eduskuntaan tuodaan perustuslain vastaisia esityksiä. Täällä käytettiin erittäin tiukkaa kieltä myös sosiaalidemokraattien ja vasemmistoliiton taholta siitä, että tuodaan perustuslain vastaisia esityksiä ja niitä runnotaan eduskunnassa läpi. Ja nyt ei voi kuin ihmetellä, kun meillä on vihreä sisäministeri Ohisalo, niin hän tuo esityksen automaattisesta päätöksenteosta eduskuntaan, joka nyt on todettu ainakin 6 eri kohdalta perustuslain vastaiseksi. Hämmästyttävää, että ei toimita niin kuin puhutaan. Arvoisa puhemies, avustajakunta on toinen, jota kokoomus on arvostellut, että sitä kasvatettiin valtavasti. Lähes 100 avustajaa palkattiin Rinteen hallitukselle. Ja nyt viimeistään tämä postikeissi on osoittanut sen, että ei siitä ole mitään hyötyä, että esimerkiksi ministeri Paaterolla on 1 valtiosihteeri ja 3 avustajaa. Eivätkä hekään pysty näköjään tätä tilannetta hallitsemaan. Ja nyt näyttää siltä, että rikkinäinen puhelin on näiden avustajien välillä, ministerin välillä, omistajaohjauksen välillä. Ja sen takia on parempi, että palataan ja vähennetään avustajakuntaa. Ja kokoomus on esittänyt, että tultaisiin toimeen huomattavasti pienemmällä määrällä avustaja-armeijaa. Ja nämä meidän aloitteet koskevat kaikkien hallinnonalojen avustajamäärän kohtuullistamista. Edustaja Autto. Arvoisa herra puhemies, edustaja Heinonen on tehnyt ensi vuoden talousarvioon liittyen lukuisia erittäin hyviä ja perusteltuja aloitteita. Ja toivon todella, että ne menestyvät sekä tuolla valtiovarainvaliokunnan tarkassa harkinnassa, että myös sitten täällä salissa, kun ensi vuoden talousarviosta lopulta päätämme. Mutta haluaisin ottaa vielä esiin myös tämän edustaja Zyskowiczin esiin tuoman lisärahoitustarpeen Migrin osalta. On juuri tällä hetkellä ajankohtaista, että kun Lapin matkailu on kovassa kasvussa, niin sinne tarvitaan osaajia. Ja näitä osaajia on myös ihan sellaisilla aloilla, joita ei välttämättä perinteisesti osata tähän kategoriaan ajatella, mutta tarvitaan vaikkapa ihan tavallisiin asiakaspalvelutehtäviin henkilöitä, joilla on kielitaitoa, jolla sitten palvella näitä ympäri maailmaa tulevia asiakkaita. Me suomalaiset olemme siinä mielessä onnekkaassa asemassa, että meillä on maailman paras koulutus ja noin lähtökohtaisesti olemme saaneet laajan kielitaidon, jolla pärjäämme maailmalla kulkiessamme. Mutta maailmalla on paljon ihmisiä, jotka eivät asioi vaikkapa englannin kielellä, vaan he toivovat saavansa palvelua nimenomaan omalla äidinkielellään. Ja taas näiden esimerkiksi Aasiassa, Lähi-idässä tai vaikkapa itäisessä Afrikassa puhuttavien kielien osaajia taas Suomesta löytyy paljon vähemmän, jolloin on hyvin luontevaa, että myös asiakaspalvelutehtäviin yritykset tarvitsevat sitten henkilöitä, jotka puhuvat näitä kieliä. Ja tässä mielessä, kun annan konkreettisen esimerkin, vaikkapa Turkish Airlines on ensi viikolla aloittamassa suoria reittilentoja Istanbulin ja Rovaniemen välillä. Ja avautuu aivan uudenlainen kasvumarkkina Lähi-idässä, Itäisessä Afrikassa, tuolla Intiassa ja niin edelleen tämän uuden yhteyden kautta. Niin aika nopeastikin täytyy pystyä reagoimaan sitten yrityksissä niihin asiakaspalvelutarpeisiin, mitä nousee. Ja kun nyt tiedetään, että kuukausia joutuu sitten näiden rekrytointien osalta odottamaan, niin se ei tietenkään ole toivottava tilanne. Ja tässä mielessä tätä Migrin toimintaa pitää sekä määrärahoin tukea, että varmasti sitten prosesseja
kehittämällä myöskin niin joutuisammaksi saada. Tämän halusin vielä, arvoisa puhemies, tähän todeta. Edustaja Lindén. Arvoisa puhemies, on mielenkiintoinen tilanne. Olemme täällä edustaja Auton kanssa kahdestaan täysistunnossa ja että puhumme tärkeästä asiasta. Puhemies on kolmas. Anteeksi, arvoisa puhemies. Ja tämä Migrin tilanne, koska olen hallintovaliokunnan jäsen, niin olen ollut sitä tilannetta siellä käsittelemässä. Ja minulle on syntynyt se käsitys, että viime vuonna, kun hyväksyttiin vuoden 2019 talousarvio, niin pitkälti tehtiin johtopäätöksiä sen pohjalta, että turvapaikanhakijoiden määrä, siis nimenomaan turvapaikanhakijoiden määrä on Suomeen vähentynyt viime vuosina, ja sen takia määräraha mitoitettiin liian pieneksi, ja sehän oli johtamassa sitten tässä YT-menettelyyn loppuvuonna. Ja nyt tällä lisämäärärahalla, joka on annettu, voidaan tämä YT-menettely välttää, mutta nyt on noussut esille aivan selvästi uusia tarpeita sen takia, että Migrin tehtävät ovat itse asiassa lisääntyneet monelta osin, ja on minun mielestä aika selvä asia, että me joudumme ensi vuodelle mitoittamaan sitä määrärahaa sitten suuremmaksi kuin mitä nyt alustavasti siellä talousarviossa on. Itse käytin kyllä hallintovaliokunnassa puheenvuoron tässä yhteydessä, en häpeä sitä millään lailla tunnustaa, kun sanoin, että olen työskennellyt monissa organisaatioissa vaativissa johtamistehtävissä ja en aina halua heti ensimmäiseksi lähteä määrärahoja lisäämään, vaan täytyy käydä prosessit läpi ja miettiä, että voidaanko tehostamalla saada jotain enemmän aikaiseksi. Mutta nyt näyttää lopputulema siltä, että tarvitaan sekä että. Tarvitaan toiminnan tehostamista, prosessien kehittämistä, mutta myös lisää määrärahoja. Edustaja Autto. Arvoisa puhemies, tosiaan haluan vielä sitä tähdentää, että kun Migrin resursseja tosiaan aiemmin jouduttiin turvapaikkatilanteen vuoksi kasvattamaan, sitten kun arvioitiin turvapaikkahakemusten määrä vähenee, niin resursseja vähennettiin, eikä ehkä nähty sitä, että ulkomailta tulevan työvoiman tarve Suomessa näin nopeasti kasvaa, niin en tietenkään myöskään omalla puheenvuorolla tarkoita sitä, että ulkomailta tulisivat tehtäviin, joita suomalaisetkin voisivat hoitaa, eli tapahtuisi ilmiö, josta ehkä täällä salissa jotkut puhuvat, että ulkomainen työvoima syrjäyttää suomalaista, vaan päinvastoin. Se, että me saamme näitä avainosaajia, vaikkapa esimerkiksi hindiä puhuvia henkilöitä tai sitten tuolta Itä-Afrikasta tuleville henkilöille heidän kulttuuria tuntevia asiakaspalvelutehtäviin tulevia ammattilaisia, niin me saamme nämä uudet asiakasryhmät sitten mukaan meidän matkailuun ja sieltä saadaan kasvavia asiakasvirtoja, jotka pystyvät mahdollistamaan myös sitten tämän nyt hyvin sesonkipainotteisen matkailun muuttumisen entistä ympärivuotisemmaksi. Ja tämä tuo nimenomaan kestävää työtä ja toimeentuloa yrityksille ja työntekijöille ympäri Suomen, ei vaan Lappiin. Ja kun tämä ilmiö siitä, että saadaan tätä ympärivuotisuutta aikaan tuolla palveluita tarjoavissa yrityksissä ympäri maan, niin se vahvistaa sitten sitä kykyä houkutella myös näiltä perinteisemmiltä markkinoilta, jotka nyt esimerkiksi vaikka Britannia, Keski-Euroopan maat ovat olleet hyvin vahvasti tähän jouluun ja keskitalveen sidottuja esimerkiksi tuolla Lapissa, niin niitä markkinoita saadaan houkuteltua myös entisestään paremmin vaikkapa kesäasiakkaiksi. Ja tämä kaikki vahvistaa sitten sitä, että esimerkiksi kansallinen lentoyhtiömme Finnair pystyy pitämään kannattavuuttaan, täyttöasteitaan kotimaan reiteillä myös korkealla tasolla ympäri vuoden. Ja tämä tuo valtavasti hyväpalkkaisia töitä myös esimerkiksi tänne pääkaupunkiseudulle. Eli kysymys ei ole ollenkaan vain Järvi-Suomen tai Lapin asiasta, vaan koko isänmaan asiasta, että matkailu menestyy. Keskustelu on päättynyt. Talousarvioaloitteet 380-392 näiltä valtiopäiviltä lähetetään valtiovarainvaliokuntaan. Eduskunnan seuraava täysistunto on perjantaina 29. marraskuuta kello 13. Tämä täysistunto on päättynyt.